No niin, tervetuloa. Päästään ihan kohta aloittelemaan. Odotetaan ihan pieni hetki vielä, niin ihmiset pääsevät kirjautumaan tänne sisään ja niin saadaan päästään aloittelemaan, mutta aika hyvinhän teitä on jo löytänytkin tänne paikalle. Mukava, kun olette löytäneet tämän ajan tästä päivästä. Mukavasti sieltä porukkaa tupsahtelee ja ehkä me tässä hiljalleen päästään aloittamaan. Tervetuloa kaikille tähän katsauksia opiskelijoiden ohjaukseen ja ehkäisevään päihdetyöhön korkeakoulussa webinaariin. Kyseessä on Kupla-hankkeen seminaari 3/3. Meillä on nyt eilen ja toissapäivänä ollut 2 seminaaria opiskelijatapahtumiin liittyen ja opiskelijatuutorointiin liittyen. Ja nyt sitten 3. seminaari näistä esillä olevista aiheista. Ja muutamia semmoisia käytännön juttuja tähän alkuun. Tosiaan tuolta löytyy toi chatti. Sinne saa koska tahansa kysyä multa tai meidän muilta puhujilta kysymyksiä. Sitten tuolta löytyy myös toi Q&A, eli questions and answers. Sinnekin voi kirjoittaa niitä juttuja. Tosiaan tämä kyseinen webinaari tallennetaan, mutta huoli pois, ne teidän kysymykset sieltä ei näy siihen tallenteeseen. Eli rohkeasti vaan kyselemään ja kommentoimaan nyt tästä näitä tämän päivän aiheita. Varmasti saatte tästä vielä enemmän irti, kun pistätte kysymyksiä, tarkentavia kysymyksiä tulemaan. Mutta sellaisia oikeastaan tähän alkuun. Löydätte vielä sieltä chat-toiminnosta, kun olette lähettämässä viestiä, siellä harmaalla pohjalla lukee All Attendees and Panelists, niin klikatkaapa siitä, niin saatte sitten muullekin porukalle ne teidän viestit sieltä näkyville. Se kannattaa huomata tässä webinaariversiossa. Mutta hei, lämpimästi tervetuloa ja katsotaan, saadaanko tästä heti tekniikka toimimaan. Aloitetaan ihan perusasioilla liittyen tähän, että halutaan, että meidän webinaarit on syrjinnästä vapaita tiloja. Halutaan tämmöinen turvallinen ja hyväksyvä tunnelma, että jokaisella on täällä helppo olla ja kommentoida. Ja voidaan olla jokainen oma itsensä ilman pelkoa häirinnästä ja syrjinnästä. Ja pyydetään tietysti, että kaikki täällä paikalla olevat sitten toteuttaa näitä periaatteita. Eli kunnioitetaan kaikkia osallistujia, toisten rajoja ja henkilökohtaista tilaa. Ei tehdä oletuksia sukupuolesta, identiteetistä, ammatista, mistä tahansa asioista, vaan kunnioitetaan jokaisen itsemäärittelyoikeutta. Ja puututaan, jos todistetaan häirintää ja tai asiatonta kohtelua myös sillä lailla, että me kaikki ollaan mukana puuttumassa. Ja tietenkin sitten tuetaan ja mahdollistetaan toisten osallistuminen. On oikein sallittua kannustaa, kuunnella ja kehua, kun varsinkin sitten, kun jos haluatte tuonne chattiin kommentoida, niin siellä saa ihan vapaasti näistä teemoista keskustella. Ja tehdään yhdessä tästä mukava tästä webinaarista. Eli muistetaan, että ei häiritä, ei syrjitä, ei kiusata. Ja jos tulee kysymyksiä tai jotain epämukavia oloja, niin osoitteeseen kupla@ehyt.fi voi sitten laittaa meille sähköpostia, niin puututaan sitten tarvittaessa. Sellaisia asioita nyt tähän alkuun. Vähän nyt tästä ohjelmasta. Ensin aloitetaan allekirjoittaneen osiolla. Eli vähän ehkäisevästä päihdetyöstä, opiskelijoiden päihdeohjelmasta ja päihteiden puheeksiotosta. Sitten pidetään taukoa. Voi olla, että tauko alkaa aikaisemminkin, jos päästään maaliin hyvissä ajoin. Tauon jälkeen meille saapuu sitten Erja Korhonen ja Susanna Saarinen puhumaan aiheesta opiskelijan ohjaus ja ehkäisevä päihdetyö Oulun ammattikorkeakoulussa. Ja sen jälkeen Merja Hanhimäki ja Annina Vilkas sitten Tampereen ammattikorkeakoulusta tulee kertomaan vähän heidän, miten heidän ohjaustuki ja kohtaamiset tapahtuu matalalla kynnyksellä. Ja sitten 15.30 Anna Leino tuolta Helsingin yliopistosta tekee meille vähän ohjausmalleja näkyviksi sitten SISUn osalta.
Ja sitten toivottavasti tuolla ehditään vähän ottaa vielä lopussa yhteenvetoa ja keskustella, mutta tosiaan laittakaa chattiin kysymyksiä ja kommentteja, niin saadaan niitä kommentteja sitten jo tässä esitysten aikana ja voitte esittäjiltäkin sitten jo tosiaan kysellä, niin sellaista tähän alkuun. Mutta mennään sitten tähän varsinaiseen ensimmäiseen pihviin, eli korkeakoulun ehkäisevä päihdetyö, opiskelijoiden päihdeohjelma ja päihteiden puheeksiotto. Siitä lähdetään liikenteeseen. Tosiaan kuplahanke on tässä juurikin päättymäisillään itse siinä kuplahankkeessa koulutussuunnittelijana. Olen mukana ja kuplan pidempi nimi oli tällainen kuin opiskelijat päihdekulttuurin uudistajina. Hankkeen tavoitteena on tukea korkeakouluopiskelijoiden hyvinvointia ja opiskelukykyä, vahvistaa korkeakouluyhteisöjen valmiuksia päihdehaittojen ehkäisyyn ja tietenkin tehdään sitä niin, että pyritään sitä yhteisöllistä ja saavutettavaa opiskelijakulttuuria sitten edistämällä toteuttamaan. Ollaan toteutettu koulutusmallit ja materiaalia korkeakouluhenkilöstölle, opiskelijatuutoreille ja opiskelijatapahtumia järjestäville, ja nämä kaikki löytyy tuolta meidän nettisivuilta. Ja tosiaan meillä on ollut tässä kolme webinaaria, joista tosiaan, niin kuin sanoinkin, niin yksi on ollut eilen opiskelijatuutorointiin liittyvä, ja sitten 2 päivää sitten oli tämä opiskelijatapahtumiin liittyvä webinaari. Niitä suosittelen myöskin vilkuilemaan, jos ette pääse paikalle. Mutta sen lisäksi on sitten tarjottu tukea näiden opiskelijoiden päihdeohjelman kehittämiseen ja jalkauttamiseen. Ja hanketta on sitten hankkeen rahoittajana sosiaali- ja terveysjärjestöjen avustuskeskus STEA. Ja tosiaan lisätietoa tuolta ehyt.fi/kuplasivulta. Ja niin kuin näette monta hienoa logoa tuolla alarivissä, niin meillä on ollut ihanat isot hartiat tässä hankkeessa mukana. Ehyt ja Nyt ry on ollut tässä niin kuin päätoteuttajina ja mukana myöskin tietysti sitten ollut Sylsamok, OHL ja YTHS on ollut tosi ilo tehdä heidän kanssa tässä yhteistyötä. Ja sen lisäksi meillä on ollut valtavan upeat paikalliset yhteistyökumppanit, joista osa on tänäänkin täällä meillä paikalla. Kiitos jo tässä vaiheessa tästä kolmivuotisesta. Näin. Mutta mennään tähän mun osion sisältöön. Mä esittelen teille nyt muutamia meidän tuottamia erilaisia oppaita, lehdyköitä, koulutuksia, miten ne sitten, mutta erilaista materiaalia. Ensimmäisenä siellä on sellainen kuin ehkäisevä päihdetyö korkeakouluyhteisössä. Kyseessä on juliste, se on saatavilla kolmikielisesti, siksi tuolla on noi suluissa nuo kielet merkitty. Sitten löytyy suosituksia opiskelijoiden päihdeohjelmien kehittämiseen ja jalkauttamiseen korkeakouluyhteisöille. Sekin löytyy 3 kielellä. Sen lisäksi mä vähän mainitsen tämän kyseisen oppaan lisäksi niin yleisesti muutamalla sanalla, mikä se opiskelijoiden päihdeohjelma on, niin tuon esityksen aikana. Sitten löytyy päihteet puheeksi korkeakoulussa opasesite, myöskin 3-kielisesti löytyy. Ja sitten aivan uunituore puheeksiotto-opas korkeakouluihin, missä päästään sitten vähän syvemmälle näihin teemoihin. Se löytyy nyt tällä hetkellä suomeksi. Ja sitten löytyy myös meiltä tällainen koulutus kuin päihteet ja mielenhyvinvointi puheeksi korkeakoulussa. Täältä saattaa jopa linjalta joku löytyä, joka on sen koulutuksen käynytkin. Se on tarkoitettu korkeakouluhenkilöstölle ja se löytyy meiltä suomeksi ja ruotsiksi. Ja tosiaan meidän muut koulutusmallit on tosiaan tuolla netissä vapaasti saatavilla, mutta tämä kyseinen koulutusmalli on sitten täältä meiltä ehytistä tilattavissa. Ja sitten hei, lopuksi vielä, ei ole kyse mistään erillisestä oppaasta, mutta halusin teille vielä tuonne loppuun laittaa muutamia linkkejä siitä ja vinkkejä, mihin opiskelijoita sitten erilaisissa tilanteissa voi ohjata. Siitä sitten tuonne lopussa vielä vähän lisätietoa. Mutta aloitetaan tämä pitkä urakka lista esiteltäviä asioita nyt yleisesti tästä termistä ehkäisevä päihdetyö korkeakouluyhteisössä. Mitäs ihmettä se tarkoittaa, tuo ehkäisevä päihdetyö kuulostaa hirveältä sana, mutta mistä siinä oikeastaan on siis kysymys? No korkeakouluyhteisössä tarkoittaa sitä, että pyritään niitä päihteiden aiheuttamia haittoja ehkäisemään ja vähentämään, eli monenlaisia erilaisia haittoja päihteistä voi olla, niin niitä pyritään nimenomaan ehkäisemään ja vähentämään tai lieventämään. Ja se, miten se nyt sit käytännön arjessa näkyy, no se on tietenkin läsnä siellä teidän hyvinvointi- ja ohjaustyössä, kaikissa niissä teidän kohtaamistilanteissa hyvin monella eri tavalla, ihan niissä päivittäisissä
kysellään kuulumisia ja muuta, niin, niin tota, teette myös vähän niin kuin tietämättänne ehkäisevää päihdetyötä, kun ollaan niin kuin opiskelijoiden hyvinvointia edistämässä. Ja sitten yleisesti ihan niissä kaikissa kohtaamisissa, kaikki korkeakouluyhteisöt keskenään, toinen toistensa niin kuin, sosiaalisia suhteita tai tota, hyvinvointia edistämällä, kaikenlaista yhteistä toimintaa järjestämällä, niin, niin, niin tota, siellä on hirveästi niitä elementtejä, mistä se ehkäisevä päihdetyö siellä, sitten siellä yhteisössä koostuu. Mutta hetken päästä näytän teille nyt siitä julisteesta nimeltä ehkäisevä päihdetyö korkeakouluyhteisössä hieman kuvaa. Ja siellä ensimmäisenä on, siinä kuvassa on kaksi palstaa, niin siellä on nämä yhteisö- ja yksilötason toimenpiteet laitettu niin kuin omille palstoilleen ja tota, myöskin jaoteltu ne ehkäisyyn ja riskiehkäisyyn. Ja sillä yleisellä ehkäisyllä tarkoitetaan korkeakoulun sitä opiskelijahyvinvointia ja sitä ohjaustyötä, ja, joka kohdistuu kaikkiin opiskelijoihin. Ja sitten riskiehkäisyllä viitataan sellaisiin tilanteisiin, joissa tietystä opiskelijasta tai opiskelijaryhmistä nousee joku selkeä huoli, ja siellä on sellainen selkeä tuen tarve. Mutta katsotaanpa nyt vähän visuaalisemmin sitten, mistä on kysymys. Tosiaan, niin kuin äsken kerroin, niin tuolla aivan ylhäällä näkyy tuollaiset punaisella yleinen ehkäisy ja riskiehkäisy, niin mennään tuota yleistä ehkäisyä tuolta ensin. Se yleinen ehkäisy on sitä, niin kuin jo sanoinkin, sitä ihan sitä tavallista teidän arjen työtä siellä. Se on sitä osa sitä yleistä opiskeluhyvinvointia ohjaustyötä ja sitä tietysti teillä on, teidän ohjausjärjestelmää on niin kuin kasattu ja pohdittu myös, että miten yleisesti opiskeluhyvinvointia edistetään, niin se on juurikin siellä. No mitä se sille yksittäiselle opiskelijalle sitä tarkoittaa? Miten se näyttäytyy, se ehkäisevä työ? No se on sitä, että kysellään kuulumisia, mitä kuuluu, miten menee. Jos on jotain huolta jostakin asiasta, niin myös kerrotaan se, että hei mä oon niin kuin huolissani, että hei, ei ole kuulunut tästä jutusta tai tämä ja tämä joku opintoihin liittyvä työ on vaikka palauttamatta tai joku tämmöinen ihan arkinen asia siellä arjessa. Se on sitä opiskelijan yksilöllistä ohjausta, niitä sovittuja ohjaustapaamisia tai sitten sellaisia spontaanejakin ohjaustilanteita. Siihen kuuluu se yleinen opintojen ohjaus ja psykososiaalinen ohjaus. No yhteisötasolla se yleinen ehkäisy tarkoittaa sitä laadukasta alkuvaiheen ohjausta ja tietenkin laadukasta vertaistuutorointia. Yhteisöryhmään ja opintoihin kiinnittymistä tukeva tietysti pedagoginen toimintakulttuuri on siellä pohjalla. Ja opiskeluyhteyden saavutettavuudesta huolehtiminen tietysti kuuluu sinne. Ja yhteisön pelisääntöjen noudattaminen, näitähän voi olla siis monenlaisia, näitä voi olla ryhmäkohtaisia. Korkeakoulujärjestyssäännöthän on osa tätä esimerkiksi. Ja tietysti ne tukipalvelut ja sitten kaikki, mitä teiltä sieltä löytyy, että sitten niistä päihdeohjelmista tiedottaminen, kun niitä teillä siellä on. No mitä sitten se riskiehkäisyn puoli tarkoittaa? Silloin yleensä joku tämmöinen selkeä tuen tarve, selkeä huoli ilmennyt jostakin tilanteesta. Yksilön kohdalla se voi tarkoittaa sitä, että enemmän tukea tarvitsevien opiskelijoiden, niin kuin, että on joku niin kuin selkeä keissi siellä, että tarvitaan nyt enemmän ohjausta, enemmän tukea, joskus paljonkin. Ja sitten niitä tilanteita, että kun näyttäytyy siltä, että pitää ottaa jotakin asioita puheeksi, niin sitten lähdetään ottamaan puheeksi ja ohjataan ohjauspalveluihin sekä että sitten sinne opiskeluterveydenhuoltoon eli YTHS:lle. No sitten yhteisötasolla. Se voi olla toimintaa kriisitilanteissa, voi olla joku uhka tai vaaratilanne esimerkiksi. Tai sitten voi olla tämmöisiä hiljaisia signaaleja, tulee vaikka joku tosi hälyttävä tilastotietoa, kun teette vaikka opiskelijan hyvinvointikyselyjä siellä omassa korkeakoulussa, niin lähdetään reagoimaan niin eikä jätetä sitä ikään kuin, niin kuin tiedoksi, että oha, meillä opiskelijat voikin tosi huonosti, mutta nyt ei tehdäkään mitään, vaan sitten lähdetään niin kuin toimimaan sen asian eteen. No sitten tuolla näette ihan alhaalla, kauhean pientä on teksti, mutta toivottavasti saatte siitä selvää, niin on tietenkin ne rakenteet, että ilman tätä yleistä ehkäisyä ja riskiehkäisyä oikein voi tehdä, jos meillä ei ole niitä opiskelijan päihdeohjelmia. Meillä täytyy olla niille tapa seurata niitä, arvioida niitä, kehittää niitä ja se, että miten se jalkauttaminen on suunniteltu.
No tietenkin ne toimivat rakenteet ja riittävät resurssit tehdä tätä. Se ei auta, että jollekin on vastuutettu joku rooli tässä prosessissa, jos ei ihmisille ole aikaa sitä tehdä. Eli myös resurssejakin tähän tarvitaan. Sekä totta kai ihan siihen opiskelijaohjaukseen että sen niin kuin päihdeohjelman toimenpiteiden toteuttamiseen. Ja sitten tietenkin se henkilöstön riittävästä osaamisesta huolehtiminen. Esimerkiksi erilaiset koulutukset, vaikka tuosta puheeksiotosta ja muusta. Joo. Eilisessä seminaarissa olleet näkivätkin tämän kalvon jo. Muutama sana suojavista tekijöistä puhutaan, kun puhutaan ehkäisevän päihdetyön kielellä tai puhutaan mielenterveyden tukemisesta, niin puhutaan suojavista tekijöistä. Ne jaotellaan sisäisiin ja ulkoisiin suojavien tekijöihin. Varmaan näette tässä nyt vähän semmoisia tuttujakin juttuja teille täältä. Se on tietysti sitä sosiaalista tukea, ystäviä, terveyttä, ihmissuhteita, hyvää itsetuntoa, hyväksytyksi tulemisen tunnetta, ongelmanratkaisutaitoja, ristiriitojen käsittelytaitoja, vuorovaikutustaitoja ja tietenkin tätä sosiaalisia taitoja tietenkin yleensä ja mahdollisuutta toteuttaa itseään. Ja tässä kun me nähdään tämä lista, ajatellaan me niin kuin minkälaista tilannetta tahansa, mutta siinä vaiheessa kun me ohjataan opiskelijoita, niin tuossakin on aika paljon sellaisia asioita, mitä me voidaan niissä ohjaustilanteissa, kun me ja te siellä työtänne tehdessä, niin mehän juurikin pohditaan näitä asioita, että hei, mites nämä ongelmanratkaisutaidot tai saattaa tulla vaikka muiden opiskelijoiden kanssa työskennellessä jotain, miten niitä ristiriitatilanteita käsitellään, eli yleisesti noita vuorovaikutustaitoja, että sellaisiakin asioita siellä ohjaustilanteissa varmasti pääsee käsittelemään ja purkamaan. Ja sitten totta kai nämä ulkoiset suojaavat tekijät, koulutusmahdollisuudet, työ ja toimeentulo, ja tässä kohtaa puhutaan työyhteisöstä, mutta se on ihan yhtä lailla se opiskeluyhteisö niin kuin tässä kohtaa, koska sehän on se opiskelijan ikään kuin työpaikka niiden mahdollisten oikeiden töiden lisäksi siellä työmaailmassa, niin monesti sanotaan esimerkiksi opiskelukykymallissa, että se opiskelijan työ on sitä opiskelua. No tietysti se kuulluksi tuleminen ja ne vaikuttamismahdollisuudet, esimerkiksi opiskelijakyselyt ja kaikki tämän tyyppiset kuuluu tähän. Ja turvallinen se opiskeluympäristö. Ja totta kai ne lähellä olevat ja helposti tavoitettavat ne auttamisjärjestelmät. Niitä on teillä korkeakoulun sisäisiä, että sitten niitä valtakunnallisia, joista muutaman teille tuossa mainitsenkin lopuksi. No mikä se opiskelijan päihdeohjelma on? Se on toimenpideohjelma päihteiden käytön ehkäisemiksi ja ongelmiin tarttumisen tueksi. Ja se pohjautuu yliopisto- ja ammattikorkeakoululakeihin ja antaa tosiaan mahdollisuuden toimia erilaisissa ongelmien huolitilanteissa, ja sitten se olisi, sitä parempi se on, jos se huomioi myös tämän ehkäisevän puolen siellä sitten ehkäisevän työn suunnittelun ja toteuttamisen. No muutamia sisällöllisiä juttuja vähän vielä tähän. No mitä siellä sitten suurin piirtein pitäisi ja voisi olla? Siellä voi olla monta muutakin asiaa, mitä tässä listassa on, mutta tässä on nyt sellaisia asioita, niitä ehkä oleellisimpia, mitä noudattamalla ja pohtimalla sitten niitä haittoja oikeasti voidaan ehkäistä. No ensinnäkin päihteet. Ei voida vaan puhua yleisesti päihteistä, jos ei ole määritelty, mitä asioita se koskee ja tietenkin missä tilanteissa. Eli meillä saattaa olla erilaisia opiskelutilanteita. Se, että opiskellaan esimerkiksi kotona, niin on aika erilainen tilanne nyt kuin se, että meillä on vaikka jotain laboratorio-opintoja tai harjoittelujaksoja tai muuta, niin tilanteet on erilaisia, jossa opiskellaan. No sitten tietenkin se tosi tärkeä on se kuvausohjausjärjestelmästä edes sillä organisaatiokaaviotasolla, että se opiskelija, sit, kun se tarvitsee apua, niin mistä sitä haetaan, kehen mä otan yhteyttä, tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten tietenkin niin, päihdehaittojen ehkäisiä toimenpiteitä ja vastuu niiden toteuttamisesta on tärkeä asia. Yksi tosi merkittävä juttu on tuo huolen puheeksotto. Ja tosi hyvin korkeakoulujen päihdeohjelmissa huolen puheeksottoa onkin kuvattuna. Ja sitten tietenkin toimintaohjeita tilanteisiin, jotka edellyttää opiskelijan ohjausta eteenpäin. Ja tähän liittyy juurikin tämä hoitoon hakeutuminen ja opiskeluhoidon jälkeen ja myöskin aikana. Aika monessa päihdeohjelmassa puhutaan vaan siitä että okei, että jos on ollut jo esimerkiksi päihdehoidossa, niin mitä sitten sen jälkeen, kun lähdetään jälleen opiskelemaan. Mutta onko myös, kun meidän mahdollista myös mahdollistaa niitä opintoja ja sen hoidon aikana, kun se kiinnittää silloin siihen yhteisöön opintoihin, ettei tule sellaista niin kuin gäppiä jotenkin niihin opintoihin, niin sitäkin kannattaa pohtia. No tietenkin tämä lakisääteinen huumausainetestaus, opinto-oikeus ja alalle soveltuvuus. Ja tietenkin nämä tukipalvelut, niitä voi olla erilaisia.
No sitten päästään tähän seuraavaan pumaskaan, joka on nimeltään suosituksia opiskelijoiden päihdeohjelmien kehittämiseen ja jalkauttamiseen korkeakouluyhteisölle. Kauhea sanahirviö, pahoillani siitä. Käytän siitä hieman lyhyempää versiota tuossa seuraavissa kalvoissa, mutta tuossa näette siitä kuvan. Ja tosiaan tuonne chattiin on jaettu näiden erilaisten oppaiden ja julisteiden ja muiden nuo suorat linkit, jos haluatte käydä niitä tässä vähän jo katselemassa, niin saa vapaasti tässä samalla niin tehdä. Tosiaan tässä kyseisessä suositusoppaassa niin määritellään näitä tavoitteita opiskelijoiden päihdeohjelmalle ja mistä lähdetään liikkeelle, jos ohjelmaa ei vielä ole. Näinkin saattaa jossain korkeakoulussa olla. Opiskelijoiden päihdeohjelman kehittämisestä muutama sana, vinkkejä jalkauttamiseen ja vielä vinkkejä päihdeyhdyshenkilöille. Nyt tässä näette, käytän tällaista hellittelynimeä tästä, kuin suosituksia opiskelijoiden päihdeohjelman kehittämiseen tässä seuraavissa kalvoissa. Ja tuolla on niin kuin boldattuna nämä tavoitteet opiskelijoiden päihdeohjelman ja vinkkejä jalkauttamiseen, ja niistä mä kerron teille tässä nyt tänään muutaman sanan enemmän. No joo, tuossa on tämmöiset hienot portaat näkyy tässä oppaassa ja itse asiassa julisteessakin, jota teille tuossa aikaisemmin vähän vilautin, niin sen koko sen sitten päihdeohjelman tarkoitus ja suositusten tarkoitus on se, että kehitetään niitä toimenpiteitä nimenomaan siitä ehkäisevän päihdetyön näkökulmasta. Ja tosiaan nämä kaikki asiat, mistä mä tässä mainitsen, niin ne voi sisältyä siihen opiskelijoiden päihdeohjelmaan, ne voi sisältyä järjestyssääntöihin, hyvinvointiohjelmaan, sillä ei oikeastaan ole sillä lailla väliä, koska pääasia, että ne on jossain olemassa, linjattuna, kirjattuna, niin se on se tärkein asia. Mutta katsotaanpa sitten noita portaita hieman. Siellä on tosiaan ykkönen, kakkonen, kolmannen ja nelonen, niin aloitetaan tuosta juridisesta perusteesta ensin. Tosiaan, niin kuin tuossa viittasinkin, niin se juridinen peruste löytyy sieltä ammattikorkeakoululaista ja yliopistolaista. Puhutaan usein SORAn lainsäädännöstä, mutta tämä SORA on siis osa tosiaan näitä korkeakoululakeja. Tosiaan se juridinen peruste on nimenomaan liittyy tosiaan näihin tähän SORAan ja erityisesti siihen huumausainetestaukseen. Eli jos opiskelijoita pyydetään siinä vaiheessa, kun edellytykset täyttyy huumausainetestiä koskeva todistus, niin korkeakoulun on oltava opiskelijahuollon toimijoiden kanssa yhdessä laaditut kirjalliset toimintaohjeet opiskelijoiden päihteiden käytön ehkäisemiseksi ja päihdeongelmiin puuttumiseksi. Muussa tapauksessa huumausainetestiä koskeva todistusta ei voi opiskelijoilta vaatia, eli tämä on ihan tämmöinen proseduuri, joka täytyy olla kunnossa, kun jos tällaisiin toimenpiteisiin lähdetään. En avaa nyt näitä edellytyksiä tässä seminaarissa sen enempää, mutta näin tiedoksi. Tämä juridinen perustehan toteutuu kaikissa opiskelijoiden päihdeohjelmissa, mitä korkeakouluissa on. Ollaan niitä paljon luettu ja niihin tutustuttu, eli tämä toteutuu varsin oivallisesti. No sit seuraavana siellä on tuo punainen kakkosporras, ongelma- ja huolitilanteiden toimintaohje. Ohjelmassa tai tässä niin kun, siinä päihdeohjelmassa keskitytään kuvaamaan toimenpiteitä niissä tilanteissa, kun huoli on opiskelijoista jo herännyt tai ongelmia on ilmennyt. Ja niitä päihdehaittoja ehkäisevä toimenpiteitä ei ole määritelty. Eli hyvin tyypillistä on, että toimintaohjeita on, mutta ei oikein tiedetä, että ei ole vielä niin kuin sitä ehkäisevää puolta mietitty. Ja usein nämä ongelma- ja huolitilanteiden toimintaohjeetkin aika hienosti niistä päihdeohjelmista siellä löytyy. Mutta oikeastaan sitten, kun mennään tuolle kolmosen nelostasolle, niin on varmaan sellaista, jokaisen korkeakoulun hyvä vähän niin kuin vielä silmäillä sitä omaa ohjelmaa, että minkälaisia asioita sieltä sitten löytyy niin kuin ehkäisevän työn puolelta. No sitten toi tosiaan kolmas porras, ehkäisevän työn konkretisointi ja se vastuuttaminen. Siellä päihdeohjelmassa on näiden kahden ensimmäisen portaan lisäksi kuvattu opiskelijan ohjauksesta vastaavat tahot, tai ainakin joku linkki niihin, että mistä se tieto siitä ohjausjärjestelmästä ja henkilöstä löytyy. Tosiaan niin se opiskelija pystyy sitten jo varhaisessa vaiheessa opintoja tietää, että mihin hän on yhteydessä liittyen vaikka siihen opiskelukyvyn ylläpitoon, päihde- ja mielenterveysasioihin liittyen. Ja sieltä ohjelmasta löytyy käytännön tasolla, miten korkeakoulussa ehkäistään päihteistä aiheutuvia haittoja, kuka on vastuussa esimerkiksi varhaisesta tuesta, puheeksiotosta,
Sieltä löytyy se, että vastuut on jaettu henkilöstön, opiskelijajärjestöjen, opiskelijatuutoreiden, opiskelijoiden, ylioppilaskunnan ja opiskelijoiden kesken. Eli tavallaan se, että mitä kukainen yhteisön jäsen voi tehdä, onko jotain, mitä voi tehdä. Se voi olla joiltain osin joitain toimijoita velvoittavaa, mutta sen ei tarvitse olla. Siellä voi antaa myös yleisiä ohjeita siitä, että hei, kuka tahansa, joka kohtaa tämän tyyppisen tilanteen, niin miten lähdetään sitten yhdessä toimimaan näiden asioiden eteen. Mutta siinä keskiössä on se hyvinvointi ja varhainen välittäminen, koska se puheeksiotto ja nämä toimintaohjat on se kaikista tärkein asia, jolla niitä päihdehaittoja sitten tosissaan niin kuin ehkäistä ja lievennetään. Ja tosiaan vielä se koulutus, eli tarjotaan koulutusta siihen, miten se huoli päihteestä sitten otetaan puheeksi. Sitten tuolla nelostasolla vielä tämä korkeakouluyhteisön sitouttamisen väline, seuranta ja arviointi, ne on tosi tärkeitä ja on myös tosi merkittävää, että sitä päihdeohjelmaa seurataan ja arvioidaan säännöllisesti, ettei se jää vain mappiin tai nykyisiin sähköisiin mappeihin pölyttymään. Se on osa uusien opiskelijoiden ja työntekijöiden perehdytystä ja myös jo talossa olevia, siitä voidaan aina välillä muistuttaa. Ja just sitä, että mikä on vähän niin kuin jokaisen oma rooli. On se sitten velvoittava tai ei velvoittava rooli, mutta se just, että mitä jokainen voi tehdä. Ja tosiaan, että henkilöstöä, opiskelijatuutoreita, opiskelijajärjestötoimijoita koulutetaan ja vähintään tosiaan muistuttaa siitä ohjelmasta vuosittain. Niin näin me saadaan oikeasti myös niin kuin käytäntöön se päihdeohjelma sieltä. Tosiaan tässä osittain tulee vähän vielä kertauksena samaa, mutta saadaan vielä sama juttu vähän kirjallisena. Tosiaan siitä tiedottamispuolesta on tosi tärkeää, että se ohjelma esitellään uusille opiskelijoille, esimerkiksi orientaatiotilaisuuksissa. Tai sitten olen kuullut tämmöisiä hienoakin käytäntöjä, että jos näin ei ole mahdollista esimerkiksi näin etäilyaikoina tehdä, niin voi antaa opiskelijoille luettavaksi tiettyjä tällaisia erilaisia ohjelmia, kuten tämän ja sitten tehdä siitä tällaiset niin kuin sähköisen, ei nyt kokeen, mutta ikään kuin rastiruutuun, niin nähdään, että onko se opiskelija lukenut sen kyseisen päihdeohjelman tai muun T-korkeakouluohjelman, että sekin toimii oikein vallan hyvin. Ja sitten tosiaan, että se jostain opinto-oppaasta tai verkkosivulta, mistä tahansa löytyy se ohjelma. Ja totta kai se säännöllinen tiedottaminen. Ja myöskin semmoisena käytännön asiana on hyvä, että ei vaan niin, että on semmoinen iso ja mittava ja upea opiskelijoiden päihdeohjelma, vaan että siitä on myös tehty erillisiä esityksiä, että mitä se nyt tarkoittaa opiskelijan kohdalla, onko jotakin toimenpiteitä, onko jotain vinkkejä, miten tämä liittyy juuri minuun nyt, kun aloitan täällä opiskelijana. Eli sen tyyppisiä esityksiä kannattaa tehdä, vähän niin kuin yksinkertaistaa sitä sisältöä. Näin. Sitten vielä tuosta kehittämisestä muutamia pointteja, perehdyttäminen ja kouluttaminen. Tosiaan tosi tärkeää kouluttaa niitä vain toimijoita, henkilöstöä, opiskelijatuutoreita. Ja painotan taas, että vaikka tuutoreitakin koulutetaan, niin se ei tarkoita, että heillä olisi jotain niin kuin velvoittavia toimenpiteitä, mutta annetaan tietoa tästä asiasta. Ja tosiaan se tuki siihen puheeksottoon, konkreettisia vinkkejä, miten sitä tehdään. Sitten vastuualueet ja henkilöt. Tosiaan, että korkeakoulussa toimii vähintään yksi päihdeyhdyshenkilö. Useinhan nämä saattaa olla tällaisia niin kuin oppiainekohtaisia tai kampuskohtaisia tai muuta. Aina parempi, mitä enemmän on niin kuin vastuuhenkilöitä, niin sitä parempi. Mutta että jollakulla on niin kuin se koordinointivastuu, että mitä toimenpiteitä tehdään, missä tehdään, miten tehdään, että sitä toimintaa seurataan. Näin. Ja tosiaan näitä yhteistyötahojahan on erilaisia opiskeluhyvinvointityöryhmiä sitten ja näiden eri niin kuin yhteistyöjäsenten tai tämän toiminnan koordinoimisen kanssa sitten. Sitten vielä yhteistyöstä opiskelija- ja ylioppilaskunnan ja opiskelijajärjestöjen kanssa. Totta kai ne on itsenäisiä toimijoita ja he toimivat tietenkin omien toimintamallien mukaan, mutta niin kuin me tiedetään, että kun yhteisellä toimintakentällä, yhteisessä korkeakoulussa ollaan, niin on varmaan jotakin yhteistäkin järkevä sopia. Eli käydään keskusteluja siitä päihdekulttuurista ja erilaisista ja järjestettävästä toiminnasta, millainen rooli päihteellä on tutoritoiminnassa tai opiskelijatapahtumissa esimerkiksi.
ja jaetaan hyviä käytäntöjä toinen toisilleen. Niin paikallisesti kuin valtakunnallisesti. Mutta myös se, että vaikka ei olisikaan mitään velvoittavaa, niin tämä on asia, josta voidaan yhdessä kouluttautua ja tästä voidaan yhdessä keskustella ja myös kertoa, että tehdä vähän näkyväksi sitä, mitä tehdään. Usein on hirveästi hyvää, jota paljon tehdään, jota itse asiassa oman talonkaan sisällä niin sanotusti oikein tiedetä. No sitten seuraavaksi löytyy tämmöinen vihkonen kuin Päihteet pueksi korkeakoulussa opasesite. Tämä on tämmöinen lyhyt ohje. Ja se on tosiaan, kuten tuolla lukeekin, niin nimenomaan tarttuu tähän päihteiden puheeksiottoon. Siellä on 4 askelta tähän asiaan ja myöskin lista tukipalveluista, joita opiskelija voi ohjata. Eli tämmöinen hyvin, hyvin lyhyt asia. Eli jos haluatte tästä kollegoillenne jotakin viedä tuliaisina, niin tuon sähköisen dokumentin voisin vinkata. Että siinä on niin kuin hyvin, hyvin lyhyesti tähän puheeksiottoon liittyviä asioita. No sitten seuraavaksi tämä aivan uuni tuore puheeksiotto-opas korkeakouluihin. Se näyttää tuolta kun tuolla kalvolla nyt näkyy. Kyseessä on, ei ehkä nyt paljon tuota äskeistä opasta tai lehdykkää vähän laajempi, mutta ei sekään kovin pitkä. Siellä on vinkkejä huolen puheeksiottamiseen, miten kysyä. Ja miten ohjata sitä opiskelijaa eteenpäin. Sinne on koottu nyt enemmän niin kuin aihepiirikohtaisesti asioita kuin tuohon edelliseen esitteeseen. Eli siellä aiheena on, niin kuin, että miten lähdetään ottamaan puheeksi mielenterveysasioita, yksinäisyyttä, alkoholia, kannabista, digipelaamista ja rahapelaamista. Ja kyseessä tässäkin on aika sillä lailla lyhyt ohje. Mutta varmasti on tämmöisiä hyviä kysymyksiä siinä, että miten näissä keskusteluissa päästään alkuun. Totakin tätä opasta voi yhtä lailla tosiaan käyttää sekä se sitten korkeakouluhenkilöstön jäsenet, että sitten täältä voi vinkata myös opiskelijatuutoreille esimerkiksi, tai yleisesti kelle tahansa opiskelijalle, jos tulee huoli kanssaopiskelijasta, niin täältä voi niihin keskusteluihin sitten löytää vähän lisätukea. Mutta tosiaan se rakentuu niin, että siellä on aina 2 peruskysymystä, ja sen jälkeen erilaisia jatkokysymyksiä ja lista niistä palveluista, joihin valtakunnallisesti, mistä saa apua ja tietoa. Ja niin kuin kaikissa muissakin kuplahankkeen materiaaleissa, niin näissä on aina viitekehyksenä se opiskelukyky. Et kun lähdetään ottamaan puheeksi, niin lähdetään puhumaan siitä opiskelukyvystä, eli kyvystä opiskella. Katsotaanpa sitten muutamia vinkkejä puheeksi ottoon. Mä voin koittaa tätä avata vähän nyt enemmän noiden asioiden lisäksi, mitä tuolla jo lukeekin. Vaikka tässä ei ole nyt kyseessä puheeksiottokoulutus, niin halusin teille tässä nyt muutaman vinkin jakaa. Näitä tilanteita on tosi erilaisia. Totta kai pyritään siihen, että aina näitä keskusteluja käydään kahden kesken tai luodaan sellainen tila, että niitä kahden kesken sitten tosiaan lähdetään käymään, kun puhutaan ihmisten henkilökohtaisista asioista. Mutta näitä yleisiä tilanteita saattaa teille tulla vastaan, jossa ihan ohjaustilanteessa tai ihan arkisissakin tilanteissa, kun lähdetään kysymään yleisesti niitä kuulumisia, jaksamista, miten sun päivä tai viikko on mennyt, miten ne opinnot sujuu, mikä on ollut helppoa, mikä on ollut vaikeaa, mistä olet innostunut lähiaikoina, onko ollut jotakin hankaluutta. Onko jotain tiettyä ongelmaa, missä nyt ehkä just tarvit apua tai tukea? Tämän tyyppisiä. Jokainen tekee sitä vähän niin kuin omalla persoonallisella tyylillään. Mutta sitten kun lähdetään niissä ohjaustilanteissa sitä puheeksiotossa vähän syvemmälle, niin aina muistetaan se opiskelukykymalli. Se löytyy sekä YTHS-sivuilta että opiskelukyky.fi-sivuilta. Niin en ottanut sen mallin esittelyä nyt tähän, mutta se löytyy sieltä se. Kannattaa olla esimerkiksi sähköiselle tai fyysiselle työpöydälle niin kuin ihan olemassa oleva dokumentti, jota voi opiskelijoiden kanssa käydä läpi. Mitkä kaikki asiat tällä hetkellä niin kuin opiskelukyvyn kanssa, niin mitkä asiat vaikuttaa siihen tällähetkiseen kykyyn opiskella? Niin se on hirveän hyvä viitekehys, koska se on sitä, mitä me osataan ohjaajina parhaiten. Ja tosiaan, jos syntyy huoli siitä opiskelijasta, lähdetään kertoa niistä omista havainnoista, vaikka olette voineet kuulla toiselta opiskelijalta tai joltain kollegalta, että jotakin niin kuin huolta on, mutta lähdetään käymään niitä,
niitä omia havaintoja läpi. Tässä on nyt otettu aivan esimerkkilauseeksi, että on huomannut, että mikä se asia onkaan, mitä olette huomannut siinä opiskelijassa, tai että sä vaikutat olevan jollain lailla väsynyt tai keskittyvyyskyvytön, tai joku asia, mikä siinä tilanteessa niin kuin näyttää siltä, niin voitte niin kuin kertoa sen oman havainnon siinä tilanteessa. Sitten tietenkin pyritään siihen läsnä olevaan kuunteluun ja semmoiseen empaattiseen kohtaamiseen. Et monesti näissä meidän koulutuksissa olleet ihmiset sanoikin, että silloin on mennyt hirveän hyvin, kun minä olen ollut hiljaa ja opiskelija on puhunut mahdollisimman paljon. Näinhän se juuri on. Toki tämä ei aina niin kuin monestakaan syystä onnistu, mutta se on sit tietää, että on mennyt aika hyvin, kun opiskelija on päässyt keskustelemaan omasta tilanteesta. Ja tosiaan, jos niitä ongelmia on, niin nähdään ne sellaisena haasteena, jotka voidaan ratkaista. Voidaan olla kuitenkin ratkaisukeskeisiä ilman, että ohjaajina pitää ratkaista tilannetta, mutta otetaan sitä opiskelijaa ratkaisemaan ja pääsemään eteenpäin niissä tilanteissa, joita hänen edessään eteensä on tullut. Ja tosiaan ne on aina luottamuksellisia ne keskustelut ja siinä on aina tavoitteena se opiskelijan paras. Ja välillä me haluttaisiin ohjaajana antaa enemmänkin neuvoja siltä, miltä meistä itsestä tuntuu, mutta lähdetään aina siitä opiskelijan näkökulmasta käymään niitä keskusteluja. Ja sitten sekin pitää hyväksyä, jos se opiskelija kieltäytyy jostain tietystä aiheesta keskustelemiseen, mutta me on tosi tärkeää, että tarjotaan niitä mahdollisuuksia sitten päästä kertomaan ja purkamaan niitä tuntoja niihin opintoihin ja ehkä siihen opiskelijaelämäänkin liittyen. Ja tosiaan, jos opiskelija jostain teemasta haluaa puhua, niin pyydetään häntä sitten palaamaan asiaan myöhemmin, jos hänestä siltä tuntuu, tai aina sitten ohjataan sinne YTHS:lle, tai kerätään joku kanava, että mihin myöskin voi mennä, jos nyt tuntuu siltä, että et halua tästä asiasta jutella. Joo. Tässä oppaassa tosiaan, niin kuin kerroin, niin on monta aihetta. Nappasin tähän nyt esittelyyn tämän ehkä tyypillisimmän kohteen, eli alkoholin. Niin kuin kerroin, niin tässä oppaassa on jaettu nämä keskustelukysymykset niin, että siellä on aina niin kuin kaksi aloituskysymystä tai ydinkysymystä. Ensimmäisenä alkoholin kohdalla ne on tämän tyyppiset, kun käytätkö alkoholia, kuinka usein käytät alkoholia, minkälaisissa tilanteissa. Tämä saattaa tuntua joistakin, että ihan kauheata, että eihän mä nyt voi vieralta ihmiseltä tällaisia asioita kysyä, mutta oikeastaan vaikka se tuntuu aluksi vähän hurjalta, niin rohkeasti kokeilemaan sitä kysymistä. Me huomataan, että se onkin itse asiassa tosi monelle opiskelijalle ihan tavallinen keskustelun aihe ja he siitä mielellään myöskin keskustelee. Toinen kysymys täällä on tämä, että jääkö alkoholin käytön takia arjen velvollisuuksia tekemättä, niin on semmoinen konkreettinen hyvä kysymys. Sitten jos se keskustelu lähtee rullaamaan tai haluatte kysellä enemmän, niin täällä on tämän tyyppisiä kysymyksiä, että mitä hyviä ja huonoja vaikutuksia sillä alkoholilla on sulle. Onko sitä käyttöä vaikea hallita tai lopettaa? Onko toiset ihmiset ollut huolissaan siitä alkoholin käytöstä? Minkälaisia, onko tullut jotain kommentteja, minkä tyyppisiä ne on ollut? Sitten jos opiskelija sanoo, että ei ole huolta huomisesta, että että käytän alkoholia, mutta ei siitä ole mulla mitään ongelmaa, niin voi kysyä vaikka, että millä lailla sä pidät niinku huolen siitä, että siitä ei aiheudu sulle liikaa haittoja tai siitä ei tule ongelmaa. Sekin on yksi hyvä kysymys. Ja sitten, miten niistä alkoholista saatuja niitä toivottuja vaikutuksia, eli niitä, mitä tahansa se opiskelija on kertonut, yksi tyypillisimmistä on vaikka se, että no mä haluan rentoutua, niin mä käytän alkoholia, niin onko jotain muita tapoja, miten voi vaikka rentoutua? Tämän tyyppisiä asioita voi esimerkiksi sitten näissä keskusteluissa käydä. Mutta näistä sitten tosiaan tuolla puheeksiotto-oppaassa lisää. No sitten täältä löytyy vielä päihteet ja mielenhyvinvointi puheeksi korkeakoulussa koulutus. Se on 2 tunnin koulutus ja sen tavoitteena on korkeakoulun ohjaus- ja opetushenkilöstön osaamisen vahvistaminen näistä opiskelijoiden mielenhyvinvoinnin tukemisen ja päihdehaittojen ehkäisyn kysymyksissä. Ja sitten siellä annetaan tosiaan vielä näitä työkaluja tähän ohjaustyöhön ja huolen puheeksiottoon vähän laajemmin kuin tässä äskettäin teille esittelin. Tosiaan vinkkejä ja työkaluja, keinoja, mitä näitä erilaisia kysymyksiä, siellä on harjoitteita ja erilaista materiaalia. Ja sitten tästä koulutuksesta tosiaan vielä saat on sen sähköisen osaamismerkin. Ja tosiaan tämä nyt ainut näistä tuotteista, joka ei ole tuolla julkisesti saatavilla, eli Ehytin sivuilta sitten lisätietoa, jos tällaisen koulutuksen haluaa itselleen
tilata. No sitten vielä tähän loppuun. Mihin sen opiskelija sitten voi ohjata? Sen lisäksi, että teillä on ne korkeakoulun olemassa olevat ohjauspalvelut siellä, niin asioita, joista opiskelija voi muistuttaa tai voitte kirjoittaa, voitte tehdä korkeakoulun hyvinvointipuolelle erilaisia listauksia. Tietenkin sen läheisten tuki on tosi tärkeä asia aina. Kannattaa kysyä, että onko joku läheinen, joka voi näissä asioissa auttaa ja olla tukena. Tietenkin ne teidän omat ohjauspalvelut, sitten ne YTHS-palvelut, ja muistetaan myös, että jokaisen kotikunnan mukaiset ne mielenterveys- ja päihdepalvelut, kohtahan ne on sitten siellä hyvinvointialueella tai muuta, mutta kuitenkin näitäkin sitten joltain hallinnan tasolta löytyy. Mielenterveystalo tarjoaa tietoja ja oma-apuvälineitä mielenterveys- ja päihdekysymyksiin. Mieli ry:n kriisipuhelin on oivallinen väline. Ja jos tykkää enemmän keskustella aiheesta chattimuodossa, niin Sekasin chat löytyy tuosta alla olevasta osoitteesta. Vallan hyvä palvelu sekin. Ja Nyyti ry löytyy tosi paljon tietoa ja tukea opiskeluyhteisölle mielenterveyden opiskeluhyvinvoinnin vahvistamiseen. Sieltä löytyy valtavasti asioita, joita opiskelija voi itse opiskella. Te voitte opiskelijoiden ohjaajina sieltä löytää hyvää materiaalia, niitä on hyvä käyttää. Ja sitten on vielä erikoisvinkkinä tuo opiskelijan opas elämäntaidoista, niin löytyy myöskin sieltä Nyytin sivulta, niin sellaisia tehtäviä voi myös opiskelijoiden kanssa tehdä tai pyytää heitä tekemään itsenäisesti. Ja tässä vielä toinen puolikas ohjeesta. Päihdeneuvontapuhelin tarjoaa maksutonta anonyymiä palvelua vuoden jokaisena päivänä ja vielä vuorokauden ympäri, eli aika kattava palvelu. Sieltä voi kysyä päihteisiin liittyvistä asioista, sieltä voi lähteä kysymään, jos on huoli omasta päihteiden käytöstä tai jonkun läheisen tai opiskelukaverin tai sitten yhtä lailla, jos ohjaatte opiskelijoita, niin lähteä kysymään, että hei, mulla on nyt tullut tällainen tilanne, että opiskelija kertoo mulle näin tai mulla on huoli tästä opiskelijasta, mitä mun pitäisi tehdä, niin tuonne päihdeneuvontapuhelimeen voitte soittaa ja kysyä, niin sieltäkin saa apua. Päihdelinkistä löytyy sitten oma-apuvälineitä päihteiden käytön seurantaa ja vähentämiseen ja lopettamiseen. Ottomittamobiilisovellus on ollut opiskelijoiden suosiossa, sitä saa sovelluskaupoista ladata. Sitten kannabisaiheesta löytyy mahtava tietopaketti sivulta kannabis.eu. Erilaisia asioita, hyviä työvälineitä kannabiksen käytön lopettamiseen ja vähentämiseen ja myöskin erilaisten kannabiskeskustelujen käymiseen. Myöskin sieltä löytyy videoita, miten tätä teemaa otetaan puheeksi. Pelurista löydätte sitten tukea rahapelaamisen hallinta ja digipelirajaton.fi-sivulta tietoja ja vertaistukea sitten ongelmalliseen digipelaamiseen. Tosiaan tässä oli nyt nämä kaikki materiaalit, niin hienosti myös tuonne chattiin teille tuli katsottava osa niistä linkkeistä, nämä toimii, osa ei, tämä on vähän tekniikan ihmemaailmaa, mutta tässä ne vielä nyt ruudulla sitten nähtäväksi, nämä äskettäiset tosiaan käytiin lävitse. Näin, mutta onko tässä vaiheessa tullut tästä jotakin kysymyksiä näistä teemoista tai muuta keskustelua? Meillä on pieni hetki ennen taukoa, jos tässä vaiheessa on. Meillä on siellä lopussa vielä myöskin aikaa sitten. Ainakin hiljaista on tuolla chatin puolella. Mutta rohkeasti saa kysyä ja kommentoida. Yes. Katsotaan sitten, tuleeko meillä siellä loppupuolella kysyttävää. Voidaan varmaan tässä vaiheessa nyt sitten siirtyä tuonne tauolle. Ja tauolta palattuamme sitten päästään sitten seuraavaksi kuulemaan opiskelijoiden ohjauksesta ja ehkäisevästä päihdetyöstä Oulun ammattikorkeakoulussa Erja Korhonen ja Susanna Saarinen. Sitten kertovat meille seuraavaksi, mutta palataan tuossa
14.50 sitten tauolta. No niin. Nyt olemme päässeet tauolta takaisin. Toivottavasti se oli virkistävä. Ja siellä jo varmaan saadaan kohta Erjan esitys näkyville.
Eikö vaan? Näkyykö? Hyvin näkyy. Hyvin näkyy. Yes. Eli seuraavaksi sitten Erja Korhonen ja Susanna Saarinen, opiskelijan ohjaus ja ehkäisevä päihdetyö Oulun ammattikorkeakoulussa. Olkaapa hyvä. Kiitos. Eli mä oon Saarisen Susanna ja kerron ensin tuosta opiskelijoiden ohjauksesta. Eli toimin kampusopona sosiaali- ja terveysalalla ja sitten mulla on vastuulla tuo opintojen ohjauksen koordinointi ja kehittäminen OAMKissa, eli Oulun ammattikorkeakoulussa. Haluaako Erja esittäytyä tässä vaiheessa? No, voin esittäytyä sen verran, että olen Korhosen Erja ja toimin kampusopona Linnanmaan kampuksella ja minun tutkinto-ohjelmat tai opiskelijat tulevat tutkinto-ohjelmista liiketalous ja tietojen käsittely. Ja sitten mun vastuualueelle kuuluu nämä opiskelun hyvinvointiasiat, niin kuin tämä päihdeohjelman päivittäminen esimerkiksi. Okei, mennäänkö seuraavaan diaan sitten? Eli tosiaan meillä Oulun ammattikorkeakoulussa on tuommoinen OAMKin opintojen ohjaussuunnitelma ollut tuolta vuodesta 2012 alkaen ja sitä on päivitetty tuossa ja just tässä vähän ennen tätä tilaisuutta niin todettiin yksikönjohtajien kanssa, että tätä ruvetaan päivittämään tätä ohjaussuunnitelmaa tässä pikapuolin. Eli siinä määritellään nuo opintojen ohjaukset, yleiset linjaukset. Eli opintojen ohjaus tukee ja edistää opiskelijoiden opiskelua ja ammatillista kasvua kaikissa opiskelun vaiheissa. Eli sitä ohjausta voidaan tarjota ennen opintoja. Esimerkiksi jos joku hakija miettii, että uraa suunnitelmaansa tietenkin koko opintojen ajan ja sitten myös opintojen jälkeen esimerkiksi jatko-opintoihin ohjausta. Ja tavoitteena on ohjata tosiaan siten, että se opiskelija valmistuu siinä tavoitteellisessa suorittamisajassa, joka meillä vaihtelee 3,5–4,5 vuoteen ja opinnot etenee säännönmukaisesti ja ammatillinen kasvu mahdollistuu. Eli ihan niin kuin lakiin on kirjattu. Vaihdatko Erja seuraavan? Tuossa on noita taustalla olevia dokumentteja, tietenkin Oulun ammattikorkeakoulun strategia, ammattikorkeakoululaki ja asetus, yhdenvertaisuuslaki. Sitten siellä on tuommoisia OAMKin omia ohjeita, tutkintosääntö, opintosuoritusten arviointimenettely, jossa määritellään sitten niitä asioita, kun ammattikorkeakoululaki ei kuitenkaan tarkkaan sano esimerkiksi opintosuoritusten arviointiin liittyviä asioita. Tasa-arvosuunnitelma on tietenkin niin kuin lain mukaan täytyy ollakin. Nyt puuttuminen on välittämistä opiskelijan päihdeohjelma, josta Erja sitten vähän siitä prosessista kertoo. Sitten meillä on erikseen tuommoinen opiskelun soveltamattomuuden ratkaisuja, eli SORA-lainsäädännön soveltamisohje, joka on päivitetty tuossa nyt viime keväänä tämän opiskelijavalintojen uudistuksen vuoksi. Ja sitten meillä on esteettömän opiskelun ohje, joka löytyy sieltä meidän nettisivuilta opinto-oppaasta. Mennäänkö sitten eteenpäin? No tuohon diaan nyt ei pysähdytäkö ihan hetkeksi anteeksi, koira haukkuu taustalla. Eli että meillä on tuommoinen holistinen opintojen ohjauksen malli tuolla taustalla, me voitaisiin mennä siihen seuraavaan diaan, niin sitä sitten tarkemmin. Eli siellä reunoilla näette nämä holistisen mallin osa-alueet, eli oppimisen ja opiskeluohjaus, jossa keskitytään siihen opiskelijan oppimisprosessiin, tunnistetaan vahvuuksia ja kehittämishaasteita ja tavallaan sitten sillä henkilökohtaisen opintosuunnitelman avulla
opinnot etenee. Sitten on urasuunnittelu ja ammatillisen kasvun ohjaus. Eli siinä tosiaan se kasvu ammattilaiseksi on se ohjauksen tavoitteena ja urasuunnittelun teko, että mihin tällä tutkinnolla voisi nyt työllistyä. Sitten persoonallisen kasvun ja hyvinvoinnin tukeminen, eli tähän sitten se koko elämän kirjo tulee niitä mahdollisia vaikeuksia siellä jostakin syystä, vaikka tämä mikä nyt Emmi tuossa esitteli, eli päihteiden käyttöä esiintyy, niin tuolla osa-alueella sitten pyritään siihen sitä tukea antamaan. Sitten teidänkin opiskelijoilla on mahdollista saada opintoneuvontaa. Eli tässä ohjauskehässä meillä niin kuin ajatuksena, ja tietenkin aina opiskelijahan on keskiössä siinä ohjaustilanteessa, ja häneltä edellytetään kuitenkin aktiivista ja itseohjautuvuutta opintojen suhteen. Ja me on tuossa määritelty nyt sitten siinä lähimpänä ohjaustahona, siinä on se kampusopo, eli kampusopot meillä osallistuvat siihen orientaation viikoilla, ovat aika lähellä niitä aloittavia opiskelijoita. Jokaiselle ryhmälle on määritelty opettaja, tuutori, sitten on tietenkin eri aineiden opettajat, opiskelijatuutorit vertaisohjaajana siinä varsinkin orientaatio-opintojen alussa ja sitten koulutuspalvelut, eli erilaisia, vaikka jos tarvii vaikka ateriatukikortit ja muut sieltä heidän kautta sitten opiskelijat saavat. No, tuossa toisella taholla on edelleen sitten kampusopot, eli pikkusen sitten siinä aloituksen jälkeen niin siirrytään syrjemmälle. Kerron tuossa vähän, että mikä se kampusopon tehtävä on. Sitten meillä on tutkintovastaavia, suuntautumisvaihtoehtovastaavia, akateemisia koordinaattoreja. Eli nämä akateemiset koordinaattorit ovat niin kuin tämmöisiä, jos opiskelija on lähdössä vaihtoon, niin yksiköissä olevia, koulutusosastoissa olevia lehtoreita, jotka sitten opastavat siinä vaihtoon lähössä. Sitten siellä ulommalla taholla on myös ulkopuolisia toimijoita, eli opiskeluterveydenhuolto, opintopsykologi, valttiryhmät on meillä semmoisia pienryhmiä yleensä semmoisille opiskelijoille, jotka on viivästynyt niissä opinnoissaan, tai sitten toisaalta myös on ryhmä, jossa tarjotaan niin kuin opiskelijoille, jotka tarvitsevat erityistä tukea opintoihin. Oppilaitospastori, korkeakoululiikunta, osaako meidän opiskelijakunta. Sitten on niin kuin tämmöiset KV-palvelut, eli jossa myös siihen vaihtoon sitten tähdät, tai kun vaihto ollaan lähdössä, niin siellä KV-palveluissa, joka on osa koulutuspalveluita, niin sitten näitä vaihtoon liittyviä asioita huolehittaan. Ja alumnit myös osaltaan siihen opintojen ohjaukseen osallistuvat sillä tavalla, että pitävät vaikka käyvät kertomassa omia uratariinoitaan. Sitten Erja Sanko, kiitos seuraavan diaan. Eli tuossa on nyt opintojen ohjaajien tehtävääjakoa vähän aukastu, eli päätehtäviä. Eli se opettaja tuutori, joka on jokaisella ryhmällä, niin vastaa tästä opiskelijan ammatillisesta kasvu- ja kehittymisen ohjauksesta ja uraohjauksesta. Huolehtii, käy näitä henkilökohtaisen opintosuunnitelmaan liittyviä keskusteluja, onko siellä jotakin valinnaisuutta, mahdollisesti erilaisia suoritustapoja. Seuraa opintojen edistymistä ja tarvittaessa puuttuu siihen. No, opiskelijatuutorit on tosiaan niitä vertaisohjaajia ja tukevat siinä opiskeluoppimisympäristö- ja opiskelupaikakuntaan liittyvissä asioissa. Ja meillä tosiaan jokaisessa tutkinto-ohjelmassa on tutkintovastaava, joka hyväksyy sitten lopullisesti opiskelijoiden esittämät hyväksiluvut ja vastaa tutkinto-ohjelman laadusta, eli vetää tämmöistä tutkinto-ohjelmatiimiä, johon jokaisesta ryhmästä kuuluu opiskelijoita, ja he voivat sitten sinne tuoda niitä terveisiä liittyen omaan
oman ryhmänsä terveisiä. Kampusopolla on sitten tämä psykososiaalinen ohjaus, eli tämmöisissä vaativissa elämäntilanteissa, jos on terveysongelmia, taloudellisia vaikeuksia, perhetilanne, tilanteessa on joku, että ei ne opinnot eteenekään, tai tosiaan päihdeongelmat ja kriisitilanteet. Ja tietenkin siinä taustalla on myös tuo kasvu- ja kehityksen tukeminen ja sitten identiteetin kehittyminen kohti asiantuntijuutta. No, opintopsykologi on meillä myös mukana ohjauksessa, eli auttavat jäsentämään sitä opiskelijan tilannetta ja lisäämään ymmärrystä ja tukevat erityisesti opiskelukykyä, mikä tuossa edellisessä esityksessäkin tuli esille, ja sitä opiskelijan autonomiaa siinä, autonomista asemaa. Ja esteettömyydestä muutama sanaa. Eli meillä kampusopot, meillä on tosiaan 5 kampusopoa, jotka ovat koko päiväisiä opinto-ohjaajia, opinto-ohjaajakoulutuksen saaneita henkilöitä. Eli tekevät digilukiseula on meillä ollut nyt käytössä noin vuoden verran. Eli meillä tehdään 3 kertaa lukuvuodessa, syksyllä 2 ja keväällä 1 lukiseula. Ja jos siellä digilukiseulassa sitten tulee viitteitä lukivaikeudesta, niin 2 kampusopoa pystyy tekemään sitten näitä yksilötestejä, eli Niilomäki-instituutin kehittelemään testejä. Meillä tämä, että korkeakoulussa on näitä vaikeuksia. Meillä oli syyskuussa se edellinen digilukiseula, siellä oliko 36 opiskelijaa, noin 1/3 niistä todettiin viitteet lukivaikeuteen sitten. Eli kampusopojen tehtävänä on antaa tätä erityistä tukea opiskelijoille ja tarvittaessa siihen mukaan keskustelu otetaan se koulutuspäällikkö, sen opiskelijan oma opettaja, tuutori, tutkinto vastaava, opintojaksojen opettajia ja erilaisia verkostoja. Esimerkiksi opiskeluterveydenhuolto voi olla mukana, jos on tarvetta. Ja tosiaan olennaista, että tunnistetaan se opiskelijan vahvuudet ja heikkoudet, että se voi niitä omia vahvuuksiaan vahvistaa ja rakentaa itseluottamusta ja sen perusteella. Ja vahvistaa niitä omia heikkouksia. Nyt mä annan Erjalle puheenvuoro. Kiitos. Joo, me päivitettiin tosiaan tämä meidän päihdeohjelma. Mehän oltiin se jo noin 10 vuotta sitten ensimmäisen kerran tehty. Ja meillä nyt oli siinä sillä tavalla tuuria, että tämä Kupla-hanke oli just tässä meneillään, kun havaittiin tämä meidän päivitystarve monestakin eri syystä palvelujen muuttumisen myötä, mutta myös sitten siitä syystä, että meillä siinä vanhassa ohjelmassa ei ollut tätä ennaltaehkäisevää puolta ollenkaan mukana. Ja Kupla-hankkeelta saimme sitten siihen asiaan aika paljon ideoita, ja meillä oli oikeastaan aika pitkä prosessi tuo päivittäminen, että varmaan aloitettiin viime vuonna näihin aikoihin ja taisi olla toukokuun loppua tai toukokuussa, kun se sitten oli lopullisesti tehty ja hyväksytty. Nyt on sitten se jalkauttamisen aika. Meillä oli tässä päivityksessä mukana opiskelijakuntaa, osaakon ihmisiä, sitten meillä oli opintopsykologia, opiskeluterveydenhuollon edustajaa sekä sitten hallinnosta suunnittelija ja sitten meitä opoja pari kappaletta. Ja lopputulokseen me ollaan itse ihan tyytyväisiä ja ehkä voi sen sanoa sille, että meillä on siinä oikeastaan 3
isoa osa-aluetta, että ensimmäinen osa-alue on niin kuin se ennaltaehkäisevän työn osa-alue, jossa käydään läpi juurikin myös näitä toimijoita, että kenen rooli on mikäkin. Sitten toinen osa-alue on sit se, että jos niin kuin on näitä huolta herättäviä tilanteita, niin tämä puheeksi ottaminen ja sitten hoito-ohjaus, ja siellä on myös käyty nämä kaikki vastuut läpi ja piirretty kaaviot, että kuka tekee mitäkin ja missä järjestyksessä ja mitä tehdään sitten, kun opiskelija kenties palaa opintoihin vaikkapa päihdehoidon jälkeen tai vastaavissa tilanteissa. Ja sitten viimeisenä osa-alueena meillä on se käyty läpi se lainsäädäntö ja seuraamukset, että mitä seuraamuksia saattaa sitten joissakin tilanteissa opiskelijalle tulla päihteiden häiritsevästä päihteiden käytöstä opiskelussa. Mä laitan tässä tämän esityksen jälkeen sen linkin tuohon chattiin, niin voitte käydä tutkailemassa tätä meidän opasta. No sitten mä olin luvannut kommentoida näitä kuplahankkeen materiaaleja ja niiden käytettävyyttä. Ja mehän tosiaan ollaan oltu kohdeammattikorkeakouluna tässä, ja meillä on ollut 3 tämmöistä henkilöstölle suunnattua koulutusta, jossa on kuplahankkeesta ollut kouluttajat, ja se on, ne koulutukset kyllä sai henkilöstöltä ihan semmoisen niin kuin hyvän palautteen, ja siinä nyt varmaan keskiössä oli pitkälti tämä puheeksi ottaminen. Ja sitten nämä suositukset opiskelijoiden päihdeohjelmien kehittämiseen, ja miten se pitkä nimi nyt menikään, niin niitähän me ollaan sitten myöskin meidän ohjelmaa uudistaessamme niin hyvin tarkasti katelleet ja käyneet läpi, ja monin paikoin niiden suositusten mukaisesti sitten tämän ohjelmamme päivittäneet. Että kyllä suositellaan myös muille näiden ohjeiden läpikäymistä omassa päivitysprosessissa tai uuden tai ensimmäisen päihdeohjelman laatimisessa. Onko kysymyksiä tai kommentteja? Susanna voisi kommentoida täältä, että laiton vissiin ensin tulee Merjalle, mutta laiton kaikille nyt sen linkin siihen meidän päihdeohjelmaan, että haluatte. Jos haluatte katsoa ja kysymyksiä saa tosiaan, tässä on 2 minuuttia aikaa, niin esittää. Joo, rohkeasti vaan Erjalle ja Susannalle kysymyksiä tässä vaiheessa. Heillä on juuri uunituore opiskelijoiden päihdeohjelma tehty, että nyt jos koskaan on niin kuin loistava tilanne kysästä. Se on aivan mahdollista. Kehun jo muun muassa, Erja otti monta asiaa tuossa esille, mutta se on niin kuin aivan upea. Teidän prosessissa on osallistettu sekä se teidän niin kuin ohjauspuoli, sieltä opiskeluterveydenhuolto oli osallistettu, oli opiskelijajärjestöt tässä prosessissa, ja kun ihmiset tykkää niistä kaavioista, niin teillä on tosi hyvät kaaviot, että nyt ihmiset käykää ihmeessä kliksuttelemassa tätä ohjelmaa auki ja katsomassa nämä kaaviot. Kyllä monessakin herättää kateutta, että sieltä vaan ottamaan nyt muutkin oppia, niin ne on tosi, tosi hyvät ja selkeät. Ja on ollut myöskin tosi ilo nyt tehdä näissäkin asioissa teidän kanssa yhteistyötä, mutta kyllä tämän työn on omistaa kokonaan kyllä Oulun ammattikorkeakoulun ohjausporukat, jotka tämä on hienosti saaneet maaliin.
Joo, täytyy sanoa, että me katsottiin sitten kyllä mallia myöskin Arenen niin kuin sitä mallipohjasta ja sitten Oulun yliopiston asiakirjasta, koska mehän nyt ollaan hyvin tiivissä yhteistyössä Oulun yliopiston kanssa ja sitten me katsottiin Turun AMKin, että kiitoksia vaan, jos on kuuntelemassa täällä, niin vähän niin kuin silleen saatiin kiertämään ideoita. Juuri näin. Ihan mahtavaa. Näinhän se kuuluukin, että jaetaan. Ja sieltä tuli Anninaltakin jo kehuja tuonne chattiin, että kurkkasin ja olipa hyvät ja kivat kaaviot. Mutta hei, kiitos ihan valtavasti sekä yhteistyöstä että tästä esityksestä nyt Susanna ja Erja. Ihan loistava, todella Emmi, hyvä oliko esitys. Täällä jollakin käsi pystyssä, mutta voi ottaa varmaan otetaan, se joo. Sitten. Katsotaanpa hei, ehditäänkö vielä tässä. Saadaanko me, oliko Lindalla käsi pystyssä, saako meidän tekniikka-ihmiset Lindalle äänen? Katsotaan. Nyt on Lindalla mikrofoni. Voit esittää kysymyksen tai kommentin, jos haluat. Vai oliko vahinko käden nosto? Sekin on ihan mahdollista. Yes. Mutta jos tulee myöhemmin kysyttävää Linnalle tai muille, niin palataan niihin sitten tuolla loppupäässä. Mutta hei, kiitoksia Erja ja Susanna. Ja seuraavaksi sitten siirrymme ohjausta, tukea ja kohtaamisia matalalla kynnyksellä Tampereen ammattikorkeakoulussa. Ollaan saatu tänne Merja Hanhimäki ja Annina Vilkas esittelemään. Katsotaanpa nyt, kumman kamera tai esitys sieltä ensimmäisenä pompsahtaa tänne näin. Niin. Tervetuloa ja olkaa hyvä. Moi. Joo. Kiitos. Moi, kiitos. Ja me voidaan tässä heti alussa vaikka molemmat esittäytyä ja sen jälkeen mä aloittelen ja Anniina jatkaa. Mä olen Hanhimäen Merja Tampereen ammattikorkeakoulusta ja siellä oppimisen ja hyvinvoinnin tuen päällikkönä. Ja tosiaan tähän mun tehtäväalueeseen kuuluu opiskelijoiden ohjaus, opiskelijahyvinvointi, sitten keskitetyt työelämäurapalvelut, alumnipalvelut. Eli olen siellä koulutuksen ja oppimisen palveluissa koulutuksen vararehtorin niin kuin tiimissä. Ole hyvä, Anniina. Sä voit esitellä itsesi. Joo, moi vaan. Mä oon Anniina Vilkas ja työskentelen suunnittelijana täällä Tampereen ammattikorkeakoulussa ja mun työ on opiskeluhyvinvoinnin ja opiskelukyvyn edistämistä ja tukemista. Ja tosiaan Merja aloittaa ja mä sitten jatkan hetken kuluttua vielä omasta asiastani. Kiva. Ja ensinnäkin suuri kiitos kutsusta tähän seminaariin ja vielä sitten niin, että tuossa aiemmat esitykset, joita on ollut, Emmi sun esitys ja sitten Oulun ammattikorkeakoulun esitys, niin sai paljon eväitä ja itse asiassa eväitä siihen, että meidän on aika päivittää meidän päihdeohjelma ja käynnistämme sen varmasti tuossa heti miten ensi vuoden alussa ja tuli näitä toimenpiteitä. Tärkeää on lisätä orientoiville päiville tätä teemaa, kouluttaa henkilöstöä tähän puheen ottamiseen. Eli mä luulen, että mä oon saanut tästä seminaarista jo paljon enemmän kuin mä ehkä pystyn tälle nyt antamaan, mutta kuitenkin niin mä aloitan niin, että mä kerron vähän siitä, että mitä me tehdään ja aika käytännönläheisesti ja vähän ehkä painottaen eri asioita, mitä Oulu, koska mä uskon, että monissa ammattikorkeakoulussa on aika samanlaisiakin nämä järjestelmät tänä päivänä. Mutta mikä meidän aina tärkeä tunnistaa on se, että meidän korkeakoulu on hyvin iso korkeakoulu. Että siellä on 10 000 tutkinto-opiskelijaa ja yli 40 tutkinto-ohjelmaa, henkilöstöä 700, ja sitten jos ajatellaan vielä, että puhutaan niin kuin
ohjauksen opettajatuutoreista, opinto-ohjaajista, niin sitten puhutaan jo semmoisesta 350 ihmisestä, eli isosta joukosta toimijoita. Ja mitä me koulutetaan? Me koulutetaan melkeinpä kaikkea muuta, tuttuja nimikkeitä varmasti nämä kaikki, mutta meillä ei ole yhteisöpedagogia, ei liikunnan ohjaajaa, diakonia, tämän tyyppisiä, että nuoriso-ohjaaja, että ne puuttuu, mutta melkeinpä mitä vaan. Ja tutkintoja on suomeksi ja englanniksi. Ja toki meillä on niin kuin muissakin korkeakouluissa, ammattikorkeakouluissa nämä ylemmät tutkinnot, ja joskus aina miettii, että kuinka hyvin me huomioidaan toisaalta niiden opiskelijoiden ohjaustarpeet ja näin. Ja toisaalta sitten tunnistaa se, että meillä on päivätoteutuksia, monimuotototeutuksia, eli sielläkin opiskelijat on aika erilaisissa elämäntilanteissa. Ja sitten laitoinkin tähän, että jota aina itseäni muistuttelen ja samoin kun vedän meidän opinto-ohjaajien tiimiä, opettajatuutorikoulutuksia pidän, niin siellä sen, että kuinka moninainen joukko AMK-opiskelijat on. Eli jotenkin aina ehkä ajattelee, että ne on niitä nuoria, aktiivisia, parikymppisiä, plus miinus jotakin ja elävät semmoista aktiivista elämää, mutta jossain tutkimuksessa näin, että tämmöisiä opiskelijoita voi olla vaikka vain parikymmentä prosenttia. Ja sitten jos ajattelee, että paljon on opiskelijoita, jotka on jo yli 30-vuotiaita, sitten perheellisiä opiskelijoita on paljon, ulkomaalaisia opiskelijoita tai ulkomaalaistaustaisia opiskelijoita. Ja opiskelijoita, jotka eivät käytä lainkaan alkoholia. Ja sitten opiskelijoita, joilla on arvomaailma, voi olla hyvin, hyvin erilainen, tai opiskelukyky voi olla erilainen, vaihteleva ja niin edelleen. Eli tämä moninaisuus on se, joka haastaa meitä ja kohtaamaan opiskelijat niin kuin yksilöinä, ei paketoida heitä niin kuin yhteen muottiin tai edes pariin muottiin, muutamaan muottiin, vaan aina miettiä, että kullakin opiskelijalla on se oma elämäntilanne, oma historia, omat vahvuudet, omat heikkoudet ja niin edelleen. Ja tämä on mun opettajatuutorikoulutuksesta, jota me aina lukuvuoden alussa pidetään kaikille opettajatuutoreille. Ja siellä mä aina aloitan tämän, minkä itse opokoulutuksessa on oppinut, että ohjaus on aikaa, huomiota ja kunnioitusta. Ja nyt jos ajattelee sitä, että kaikkien aika on tänä päivänä kortilla, niin paljon käydään sitä keskustelua ja viestin sitä, että monet pienet teot, niin ne ei välttämättä vie aikaa, mutta niillä saadaan niin kuin paljon vaikuttavuutta. Eli se pieni aika opiskelijalle, niin se voi tulla aika moninkertaisena takaisin siinä opiskelijan hyvinvoinnin, opiskelijan uskon itseensä ja tämmöisen myötä, että sen ei tarvitse olla aina jotain opettajatuutorituntia tai tämän tyyppistä, joka ajatellaan, että se on vaikea sitten saada mahtumaan siihen omaan aikatauluun. Ja meillä on, mä en käy meidän ohjaussuunnitelmaa sinällään läpi, mutta me ollaan nyt tänä vuonna päivitetty meidän ohjausstrategia ja päivitetty opinto-ohjaajien tehtävät, opettajatuutoreiden tehtäviä ja mitä me siellä sitten nytten rakennettiin ja jotka mä halusin täällä niin kuin nostaa esille on se, että se miksi me ollaan olemassa ohjaustoimijoina ja siinä ohjausorganisaationa, strategiana, niin
me halutaan ohjata niin kuin ratkaisukeskeisesti, eli haetaan ratkaisuja ja sitten toivokeskeisesti. Ja se katse siellä tulevaisuudessa, eli halutaan viestiä kaikille ohjattaville opiskelijoille, että aina on se toivo olemassa, eli sellainen pidetään se toivo yllä siellä. Ja samoin kun käydään keskustelua opinto-ohjaajien, opettajatuutoreiden kanssa siitä, että miten me sitä ohjaustyötämme teemme, niin sitten nostaisin vielä nuo arvot, joista ollaan keskusteltu ja mietitty sitten, että miten ne arvot näkyy siellä meidän käytännön työssä. Mutta sinne nostettiin tämä yksilön kunnioitus, sitten luottamus puolin sun toisin, että rakennetaan sitä luottamusta siihen opiskelijaan, joka esimerkiksi on juurikin niitä asioita, että jos se on se luottamussuhde syntynyt ja luotu siinä opiskelijaryhmän opiskelijoihin, siihen yksittäiseen opiskelijaan, niin varmasti myös näihin päihteisiin liittyvät asiat saadaan paremmin nostettua, tai ne tulee esille, opiskelija luottaa, hän voi kertoa siitä. Sitten tämä yhdenvertaisuus ja sitten dialogisuus, eli keskustelujen kautta ja sitä kautta niin tunnistetaan asioita ja haetaan niitä ratkaisuja yhdessä opiskelijan kanssa. Ja tosiaan sen enempää meilläkin on päihdeohjelma ja ennen kaikkea mä oon niin kuin ajateltu, että tämä ennaltaehkäisevä työ, varhainen puuttuminen olisi se, mihin niin kuin varmaan kaikkialla ajatella, kannattaa ne paukut laittaa. Ja meillä on paljon toimijoita tässä mukana ja meillä tehdään asioita hyvin tiiviissä yhteistyössä opiskelijakunnan kanssa. Ja meidän opiskelijakunnalla on hyvin vahva rooli tässä opiskelijoiden rajapinnassa ja opiskelijatuutori, vertaistuutorijärjestelmän luomisessa. Mutta että mä en tätä käy sen tarkemmin läpi ja tosiaan tunnistettu se, että tämä täytyy nyt päivittää. Toisaalta meillä on muodostunut Tampereelle korkeakouluyhteisö, vaikka yliopisto, ammattikorkeakoulu ovatkin omia korkeakoulujaan, mutta sieltä varmasti syntyy tai löytyy näitä päivitettäviä asioita. Ja muun muassa Annin aika uutena meidän työntekijänä niin puuttuu aivan keskeisessä roolissa olevana henkilönä tässä päihdetyössä ja päihdeehkäisytyössä, niin tästä meidän listalta. Ja opiskelijan opintojen turvaverkko. No sehän on ihan valtavan niin kuin iso, jos ajatellaan. Ja siellä on hyvin monenlaisia toimijoita ja paljon erilaisia tukea on niin kuin saatavilla. Ja niiden käy sinällään niin kuin yksityiskohtaisesti läpi, koska tuossa Oulun ammattikorkeakoulun kollegoiden esityksessä näitä siellä mainittiin. Mutta sitä voi sanoa, että keskiössähän siellä on, johon palaan myöhemminkin, niin on ehdottomasti noi vertaiset, eli kurssikaverit. Eli tähän ryhmäytymiseen me haluttaisiin ja panostaa ja nyt oliko keväällä Nyyti ry julkaisi tutkimuksen, jossa esimerkiksi tästä ryhmäytymisestä tuotiin, että sen pitäisi olla koko opintopolun aikaista. Ja sitä mä olen herätelty nyt, että se ei ole vaan siellä ykkösvuodella, kun aloitetaan opinnot, vaan se pitäisi tehdä vähintään joka vuosikurssilla, mutta mieluummin vaikka niin kuin jatkuvana ja vaikka sitten ajateltuna näin, että pistäisi paukkuja siihen aina lukukauden alussa, koska se ryhmähän muuttuu. Sinne tulee uusia opiskelijoita, siirto-opiskelijoita muista korkeakouluista. Joku lähtee vaihtoon, joku palaa äitiys- tai vanhempainvapaalta, joku tulee armeijasta. Sehän on aika niin kuin semmoinen muuttuva se ryhmä, vaikka se ammattikorkeakoulussa se ryhmä on vahvuus, mutta se muuttuu. Ja sitten jos me onnistutaan siinä ryhmäytymisessä, niin moni asia niin kuin on hyvin ja sitten siinä lähipinnassahan on tietysti se hyvä suhde opettajatuutoreihin,
Meillä on vahva vertaistuutorijärjestelmä, ja nythän me ollaan laajennettu ykkösvuotisten vertaistuutoreita, että pilotoidaan nyt tämmöistä vertaiskoutsisysteemiä, jossa on koulutetut ylemmän vuosikurssin opiskelijat, jotka sitten kohtaa joko yksilöinä tai ryhminä, esimerkiksi siirto-opiskelijat, yksinäisyyttä kokevat henkilöt ja niin edelleen, mutta se on nyt niin kuin käynnistynyt. Ja tässäkin tämä TAMKon opiskelijakunnan rooli on ihan hurjan tärkeä. Ei nyt huolta, mutta muutos on aina muutos, joka on nyt sitten, että ammattikorkeakouluopiskelijat siirtyy tuonne YTHS:ään, vähän huolella sitä, että minkälaisia katkoksia nyt tässä niin kuin terveyden puolen tuessa on tulossaan. Mutta tehdään tiivistä yhteistyötä Tampereella YTHS:n kanssa, ja kaikissa kampuksilla on tämmöiset terveysryhmät, jossa on opiskelijaedustus, henkilökunnan edustus ja YTHS:n edustus, ja asioita tehdään yhdessä. Mä mietin, että voisinko mä jatkaa tästä. 4 minuuttia aika. Joo, mä voisin tuohon päättää sitten siihen, että miten tunnistetaan se opiskelijan päihdehaaste, joka nyt on tässä ajankohtaisesti, niin me ajateltaisiin, että opettajatuutorikeskusteluissa vuosittain niin toivottaisiin, että se tulisi esille. Siellä kysytään näitä tämmöisiä opiskelukykyyn liittyviä asioita, ja sitten sen lisäksi, kun mä kyselin meidän opinto-ohjaajilta, että miten nämä saadaan merkille ja miten ne tunnistetaan, niin kyllä se tulee sieltä opiskelukaverien kautta. Että opiskelukaverilla herää huoli, ja he on yhteydessä opettajatuutoriin, opinto-ohjaajaan. Ja se on niin kuin se merkittävin. Myöskin se, että ne päihteet ei välttämättä näy siellä arjessa, mutta tietynlainen huoli on, mutta enemmänkin se pelaaminen näkyy siellä ohjauksen opettajien työssä ja arjessa, ja siihen niin kuin käydään hakemassa ratkaisuja. Mutta Anniina, ole hyvä. Joo, tosiaan kysyisin vielä Emmiltä ja noilta seuraavilta esiintyjiltä tai alustajilta, että onko se ok, että ylitän vähän tämän ei ole, meille annetun ajan. Meillä on siellä lopussa vielä varattu aikaa, niin ihan omassa hieno rauhassa. Juttu. Hyvä, hieno joo, juttu. Ja aika on aina lyhyt, niin sori, mutta ole hyvä Anniina, niin sulla on sieltä joo. Kokemuksesta. Nyt odottakaa vähän aikaa, mä laitoin näköjään, onnistuin laittamaan väärän screenin jakoon, hetkinen. Vielä vähän tällaista teknistä asiaa sitten. Sen pitäisi olla nyt. Näettekö sellaisen dian vai näettekö tämän esitysosion? Hyvinvoinnin ohjaus lukee täällä. Joo, mutta näettekö tämän esitysosion vai ainoastaan tämän valkoisen dian? Ei, kun tämän ihan niin kuin pitääkin. Okei. Joo, eli tosiaan niin suuri osa opiskelijoista ohjautuu tähän hyvinvoinnin ohjaukseen ihan itsekseen, mutta sitten toki opot ja opettajatuutorit ja opiskeluterveyskin on ohjanneet opiskelijoita mun juttusille. Ja olen pyrkinyt olemaan tavoitettavissa monen eri välineen kautta, jotta jokainen löytäisi sit oman väylän olla yhteydessä. Ja mä ajattelen, että mun tehtävä on kuunnella ja tukea silloin, kun on tarvis. Ja oikeastaan ei ole olemassa sellaista asiaa, minkäkaan ei voisi tulla juttu sille, että me ei asioita ihmetellään ja pohditaan yhdessä ja tarvittaessa sitten ohjaan eteenpäin palvelujärjestelmässä. Ja keskusteluiden sisältö voi ajatella olevan niin kuin tällaisia purkukeskusteluita, jotka liittyy elämän kriisiin tai elämänkulun siirtymävaiheisiin, esimerkiksi kun aloittaa opiskelun tai muuttaa uudelle paikkakunnalle, niin ne on aika isoja asioita ja voi aiheuttaa semmoista keskustelun tarvetta. Sen lisäksi tämmöistä psykososiaalista tukea aika paljolti tämä mun työ on. Ja sen lisäksi sitten vielä neuropsykiatrista valmennusta tarvittaessa sitten tarjotaan niille opiskelijoille, joilla on neuropsykiatrisia erityisvaikeuksia, jotka sitten vaikuttaa opiskelukykyyn ja opiskelussa etenemiseen. Ja koska mä ajattelen, että on tosi
tarpeen vaimentaa tällaista ongelmakeskeisyyttä, koska hyvinvointi on muutakin kuin vaan onnettomuuden tai pahanolon poissaoloa, niin sen takia nostin tuohon tuon positiivisen mielenterveyden vahvistamisen vielä lisäksi. Ja se on tärkeää sen takia, koska on todettu, että sillä on yhteyksiä parempaan terveyteen ja myös koulumenestykseen. Sitten keräsin vähän tällaisia aiheita, minkä kanssa niin kuin opiskelijat juttelemaan sitten saapuvat. Ja tuossa vihreällä ekassa sarakkeessa on ehkä niitä syitä, mikä on niin kuin se siinä yhteydenotossa saattaa tulla esille, että on vaikea keskittyä tai on uupumustuntemuksia tai mielialanvaihteluita tai just vaikeutta niin kuin sopeutuu uuteen elämäntilanteeseen. Mutta sitten tuossa sinisellä on ehkä niitä, mitkä sitten tavallaan niin kuin ilmenee jotenkin sen keskustelun kautta, että siellä taustalla sit voi olla just syyllisyyttä tai semmoista tunnetta siitä, että mun on pakko pärjätä tai just riittämättömyyden tunnetta, jos ei sitten onnistukaan. Sitten aika paljon niin kuin tunneasiat korostuu myös noissa keskusteluissa. Sitten tuohon liilalle kolmanteen sarkkeeseen keräsin sellaisia niin kuin sitaatinomaisesti, mitä opiskelijat on sitten näistä omista taustoistaan niin kuin tuottanut. Ja sitten tuossa punaisella on taas sit niitä tavallaan niin kuin sitä vastavoimaa ja sitä myönteistä, mihin niin kuin se hyvinvoinnin ohjaus keskittyy. Ja sitten tuolla alhaalla, tuossa alapalkissa on sit näitä positiivisen mielenterveyden osatekijöitä ja niitä, miten niin kuin pyritään miettimään, että missä mä oon hyvä, missä mä oon vahva. Ja niin kuin semmoista myönteistä käsitystä itsestä. Ja sitten toisaalta myös sitä, että mitkä on sellaisia asioita, mihin mä voin vaikuttaa ja mitkä on sellaisia, mitkä mun täytyy vaan niin kuin opetella hyväksymään. Ja sitten myös toinen päätöksenteko tai suunnitelmallisuus on aika tärkeää tuossa elämänhallinnan tunteen lisäämisessä. Ja sitten toiveikkuudessa ehkä niin kuin just korostuu myös tavoitteen asettelu ja semmoinen, että voisi kokea onnistuneensa. Että yhdelle saattaa 4 tunnin päivittäinen itseopiskelu olla mahdollista, mutta jos voimavarat on tosi vähissä, niin se voi olla jollekulle sitten taas niin kuin liikaa, ja sitten kannattaa lähteä pienemmin askelin eteenpäin. Ja sitten tuo taito kohdata vastoinkäymisiä, niin voi ajatella silleen, että elämä ei tarjoile meille vaan sellaista, mitä me halutaan, vaan myös paljon sellaista joudutaan kohtaamaan, mitä ei haluta, ja on tärkeää muistaa, että kaikki tunteet on sallittuja, ja niitä ei oikeastaan voi valita, mutta omat tekemisensä pystyy valitsemaan, ja on tärkeää pitää huolta omasta hyvinvoinnista. Ja sitten vielä viimeiselle dialle keräsin sellaisia ajatuksia tästä ehkäisevästä päihdetyöstä. Viitaten Emmin puheenvuoroon, niin ehkä tämä on semmoista yleisen ehkäisyn ja riskiehkäisyn rajamailla olevaa settiä, mitä ehkä sitten niissä keskusteluissa, mitä mä oon käynyt päihteisiin liittyen. Mutta siis mun työkokemustausta on sellaisessa työssä, missä päihdekäyttö ja niin kuin päihdeasiat on ollut monessa yhteydessä puheena ja tavallaan niin kuin niiden asioiden esille ottaminen on silleen niin kuin itselleni luontevaa, ja yleensä lähden tuollaisella avoimella kysymyksellä liikkeelle. Ja mä ajattelen, että nimenomaan se avoin kysymys voi avata paljon enemmän sitä näkemystä sen opiskelijan tilanteesta kuin semmoiset spesifit suljetut kysymykset. Yleensä mä oon kysynyt, että millainen rooli vaihteella on sun opiskeluelämässä, ja sitten se lähtee niinku siitä rullaamaan, enkä mä niinkään ole kiinnostunut jostain määristä tai käyttötiheyksistä, niin kuin liittyen vaikka vaihdelinkin just audittiin ja dudettiin ja muihin, mutta toki niillä saa niinku sit semmoista tarkempaa tietoa, jos on tarvis niinku puhua siitä nimenomaan sit käyttöön liittyvästä asiasta, niin ne on sillä tavalla kyllä hyviä välineitä. Mutta aika nopeasti menen niinku motivoivan haastattelun keinoon just siihen, että okei, että sit vaihtekäyttö on ja se on jotenkin pulmallista joitain osin, ja että okei, että mikä sulla on tärkeää elämässä ja miten ne päihteet sopii siihen kuvioon, ja sitten päästäänkin ihan uusille urille siinä keskustelussa. Ja tuossa on semmoinen lyhyt esimerkinomainen kuvaus siitä, että miten yksi tämmöinen niin kuin nimenomaan, että ne päihteet on myös tässä ohjauksessa ollut tapetilla, mutta aika nopeasti siitä päihdekäytöstä päästiin niin kuin siitä niihin tunneasioihin, että niille on valmis tekemään jotain, vaikkei tavallaan sitä päihdekäyttöä hirveästi haluaisikaan muuttaa. Ja sitten lähdettiin semmoisella ennakoivalla asenteella, että no millä fiiliksellä mä haluan herätä
sen niin kuin semmoisen illan jälkeen, johon saattaa liittyä alkoholin käyttö, ja että mitä ne riskit on ja mitä toisaalta keinot siinä tilanteessa. Ja sitten me tekstiviestikeskustelussa sitten jälkeen sitä vähän purettiin, ja sitten just ennen tätä webinaaria niin oli nyt sitten tuo kolmas tapaaminen, ja sitten taas siinä päästiin niin kuin siihen, että miten tulla toimeen omien tunnereaktioiden kanssa, ja että just tunteet ei ole yhtä kuin minä, ja että mitä voi tehdä sitten, kun ahdistus voimistuu. Ja tavallaan, niin kuin, että vaikka on kyse ehkäisevästä päihdetyöstä, niin tosiasiassa se on keskustelua aika paljon kaikesta muustakin kuin vaan siitä päihdekäytöstä, vaan nimenomaan niin kuin sen taustalla olevista asioista. Jes, 5 minuuttia ylittyi aika. Nyt olen valmis. Hei, kiitos tosi paljon sekä Merja että Anniina. Ja tästä tuli mahtavia nämä näkökulmat. Mä oon täällä, niin kuin, jos mulla olisi ollut kamera päällä, niin mä oon täällä niin kuin nyökyttänyt ja elänyt jotenkin tässä mukana. On ollut tosi hieno kuulla myös tämä Tampereen ammattikorkeakoulun näkökulma. Ja vielä Anniina antoi ihan tästä niin kuin käytännön kohtaamisen näkökulmaa. Täydensi ihan jotenkin, tuli tosi vahvasti nämä meidänkin koulutustilanteet vielä, missä päästään tosissaan puhumaan näistä asioista sitten vielä ohjaushenkilökunnan ja opettajien kanssa. Ihan mahtavaa, kun saatiin tämä teidän osio tähän mukaan. Tosi hyvä fiilis siitä. Nyt me päästään sitten seuraavaksi tutustumaan SISUun, eli Helsingin yliopiston ohjausmalleihin, ja Anna Leino tulee meille nyt esittelemään, ja Annalla on hyvin vielä omaa aikaa jäljellä, ihan rauhassa saa viritellä sieltä esitystä. No niin, ole hyvä. Joo, kiitoksia kaikille. Ihan ensinnäkin kiitos, että pääsin mukaan puhumaan ja osallistumaan seminaariin. Tämä on webinaarin ollut ihan äärimmäisen mielenkiintoisia puheenvuoroja nämä edelliset ja herättänyt paljon omiakin ajatuksia ja ideoita, että mitä mekin voidaan vielä Helsingin yliopistossa asioiden eteen tehdä. Eli tosiaan olen Anna Leino ja olen Helsingin yliopistosta tulen ja sieltä opetus- ja opiskelijapalveluista ohjausyhteistyön palvelut -nimisestä yksiköstä. Ja vähän samalla lailla kuin edelliset, niin meidän ohjausyhteistyön palvelut -yksikkö niin kattaa opiskelijahyvinvoinnin koordinaatiota. Sitten meillä on opiskelijaviestintää, tutoroinnin ja orientaation kokonaisuuden koordinointia ja sitten meillä on vähän digikehitystä ja tämän tyyppisiä yhteen nivoutuvia asioita. Ja mun oma tausta on se, että mä oon aiemmin toiminut amanuenssina, eli nykyisen koulutussuunnittelijan tehtävässä vastaavassa tehtävässä tuolla kasvatustieteellisessä tiedekunnassa useampia vuosia, ja siellä opiskelijoita ohjannut ja neuvonnut. Eli vähän sitä kontaktipintaa on ihan siihen konkreettiseen ohjaustyöhön myöskin. Ja tosiaan tämän lukuvuoden ajan toimin nyt tämän ohjausmallit näkyväksi projektipäällikkönä. Ja siitä tänään on tarkoitus sitten enemmän kertoa. Vaihtuuko siellä dia? Mulla itselläni ei tämä jostain syystä nyt. Näkyy edelleen tämä ensimmäinen tässä, sieltä ainakin niistä nuolista alhaalta. No nyt vaihtuu. Se ei äsken sitä suostunut ottamaan. Okei, ja tähän kasasin nyt vielä tosiaan lyhyesti, että mitä on tarkoitus tässä parissa 10 minuutissa käydä läpi. Eli vähän tuon projektin tausta-ajatuksia, mitä siellä on ja miten se linkittyy tähän ohjauskokonaisuuteen. Ja sitten käydään läpi, että ketä meillä projektissa on mukana, mitkä tahot on kehittämässä ohjausmalleja. Ja sitten käydään ihan läpi sitä, että mikä ihmeen SISU, mistä on kyse. Ja sitten sen SISU-järjestelmän opintosuunnitelma ja ohjausryhmiä, eli sitä, miten niitä pystyttäisiin hyödyntämään sitten ohjauksessa jatkossa. Ja sitten vähän käydään läpi sitä, että miten meillä ne ohjausmallit on tehty näkyviksi ja miten niitä on tarkoitus tehdä näkyviksi opiskelijoille vielä jatkossa ehkä kirkkaampina kuin mitä ne on nytten. Ja sitten sitä, että mistä opiskelijat saa tukea, apua, mistä meidän palvelut löytyy. Ja vastaavasti myös, että miten sitten ohjaajille näyttäytyy se
palvelupolku, että he tietävät myös ohjata eteenpäin sitten tarvittaen tuen piiriin opiskelijoita. Ja sitten ihan lopuksi vielä nivotaan vähän yhteen sitä, mitä tuossa alusta aloitetaan projektin tausta-ajatuksista, niin mitä se sitten voisi olla, kun projekti on saatu maaliin ja toimintamalleja viety eteenpäin ja sitten saatu niin kuin vakiinnutettua tätä toimintaa. Mulla on joku kummallinen juttu, tämä ei näitä dioja nimittäin nyt suostu vaihtamaan. No nyt tuolta, joo, pahoittelut. Eli tosiaan projektin taustalla niin mä kasasin tähän nyt tämmöisen kuvan, mikä mun mielestä aika hyvin kokoaa yhteen sitä kenttää, missä me tällä hetkellä tuolla yliopistollakin toimitaan. Eli meillä tosiaan opiskelijahyvinvointi ja opiskelukyky on olennaisia ja tärkeitä termejä. Sitten meillä on rehtorin linjaukset ohjauksesta ja opintoetenemin seurannasta niin astumassa voimaan nyt vuodenvaihteessa. Eli siellä on 30 erilaista pointtia, mitä sitten jatkossa ohjauksessa tulisi koko yliopiston tasolla huomioida. Niin tämä meidän projekti linkittyy myös yhdeltä osin siihen. Ja sitten tosiaan nuo tukipalvelut, niiden kuvaaminen, niiden saavutettavuus, ja tämän tyyppiset asiat on yksi, mikä siellä taustalla vaikuttaa. Ja sitten tosiaan ohjaus ja opintojen eteneminen yhtenä parivaljakkona tuolla. Ja sitten tosiaan se sisu vielä yhtenä pilvenä mukana. Eli näkökulma on tosiaan se, että meillä maaliskuussa otetaan nyt uusi opintotietojärjestelmä käyttöön, sisu. Ja sitten mietitään vähän sitä, sen tuomia mahdollisuuksia siihen opiskelijan opintojen suunnitteluun ja sitten ohjaukseen. Et erityisesti nyt ajatellen opetuutoreita tai HOPS-ohjaajia, joita meillä on. Ja sitten sen opintosuunnitelman kaarta sieltä opintojen alusta sinne opintojen loppuun ja tutkintotodistukseen saakka. Eli kokonaismatkaa sinne. Ja oikeastaan sen vielä voisin tuosta edellisestä kalvosta sanoa, että kun siellä oli se, että mitä multa puuttuu kysymys opiskelijalla, niin ainakin itse silloin aiemmassa työssäni amanuenssina ja nytkin opintoneuvonnasta ja ohjauksesta kuulleena, niin hyvin usein kysymys on se, että mitä multa puuttuu, mitä opintoja vielä pitäisi tehdä, että saadaan se tutkinto maaliin ja se on toki olennainen kysymys ja se on opiskelijan opintojen etenemisen kannalta olennainen kysymys ja sen kannalta, että opinnot etenee ja opiskelija tietää, mitä hänen tulee tehdä, mutta ehkä sen rinnalla tai ehkä vielä tärkeämpänäkin kysymyksenä mä itse pitäisin sitä, että miten sulla menee, mitä kuuluu, miten opinnot on edennyt, miten jaksat, miten voit. Eli kun nämä kaikki linkittyy toisiinsa, että miten voidaan ja miten jaksetaan ja miten se opiskelukyky, missä kunnossa se on, niin myös sit siihen, että miten ne opinnot etenee ja minkälaista tukea tarvitaan, niin tavallaan tämä SISU-järjestelmänä nyt tuo pientä helpotusta ehkä siihen kysymykseen, että mitä multa puuttuu, jotta sitten sitä niin kuin näkökulmaa voitaisiin enemmän kääntää just siihen, että miten sulla menee. Ja ehkä vielä tuohon edelliseen esitykseenkin viitaten, niin tosiaan meillä opiskelijoita on vielä sitten paljonkin enemmän, eli tutkinto-opiskelijoitakin on yli 30 000 jo pelkästään, niin se aika ja resurssi niin kuin per opiskelija on tietysti rajallinen. Ja jos ajatellaan sitä, niin tavallaan just se, että miten se saataisiin maksimoitua siihen nimenomaan siihen ohjaukseen liittyvään kysymyksiin, jotka on niitä tärkeitä, että jäisi enemmän aikaa ihan sit siihen myös opiskelijan niin kun hyvinvoinnin huomioimiseen niissä keskusteluissa sen pelkän opintosuunnitelman niin kun tutkailemisen ohella. Mutta jotta tosiaan projektissa saadaan niin kun semmoista yhteistä
kuvaa luotua ja sitten kaikki olennaiset toimijat huomioitua ja kaikille se yhteinen lähtökohta siihen tulevaan työhön, niin, niin meillä on mukana tässä tosiaan meidän yksiköstä muutamia suunnittelijoita vähän erilaisilla rooleilla ja sitten on, on ihan tämä SISU-järjestelmän käyttöönottotiimi, strategiset palvelut, eli jos tarvitaan tämän tyyppisiä linjauksia niin kuin rehtorin päätöksestä, sitten tarkempia käytännön linjauksia, niin he on meillä tukena siinä. Ja sitten on yliopistopedagogin keskus, eli ohjaajakoulutusta, tämän tyyppistä. Heidän kautta sitten ihan urapalveluista uraohjaajat ja opintopsykologit ja liikkuvuuspalvelut on mukana toki myös, eli ajatellen ihan opiskelijavaihtoja ja sitten tietysti ihan täällä kotimaassakin tapahtuvaa liikkuvuutta. Ja sitten meillä on koulutussuunnittelijoita ja opintoneuvoja eri kampuksilta mukana ja sitten ohjaajina toimivia opettajia. Eli ollaan pyritty nyt saamaan semmoinen porukka kasaan, että olisi kaikki, ketä tämä liippaa, niin sitten saman pöydän ääressä pohtimassa asioita. Ja tosiaan sitten, jos mietitään ihan sitä sisua, että mikä se oikein on, niin sisu tosiaan on opiskelijan mukana opintojen alusta loppuun saakka ja on osa meidän opiskelupalvelua, eli digitaalinen opiskelupalvelu, josta löytyy opiskelijan keskeisimmät palvelut, mitä hän opinnoissaan päivittäin tarvitsee, niin sisu löytyy myös sen kautta. Eli toi studies.helsinki.fi on semmoinen osoite, jos haluatte käydä kurkkaamassa, miltä meidän opiskelijoiden päivittäinen niin kuin työmaa näyttää, niin sieltä löytyy keskeisimmät palvelut. Ja tulee tosiaan sanoista Student Information System for Universities, eli kyseessä on siis opintotietojärjestelmä, ja se tulee nyt korvaamaan maaliskuussa meidän nykyisen järjestelmän kokonaan. Eli käyttöönotto on aloiteltu nyt jo 2017-2018 vuodesta lähtien, ja opintosuunnitelmia siellä on tehty jo osassa koulutusohjelmia siitä alusta asti, osassa vasta nyt otetaan käyttöön, ohjaustoimintaa on käytetty osassa koulutusohjelmia jo aiemmin ja nyt sitten tämän loppuvuoden aikana olisi tarkoitus ne pikkuhiljaa saada sitten kaikkialle käyttöön. Ja tosiaan on iso hanke kyseessä, toi SISU-projekti on ollut pitkäaikainen projekti, eli 2013 jo alkanut ja siinä on 6 suomalaista yliopistoa yhdessä kehittämässä yhteistä järjestelmää. Ja opiskelijalle tosiaan siellä on niin kuin opintojen alusta loppuun saakka kaikki samassa paikassa, eli ihan lukuvuosi-ilmoittautumisesta valmistumiseen saakka, niin kaikki hoituu jatkossa sieltä yhden järjestelmän kautta. Ja sitten taas opettajalle tarjolla vähän paremmat välineet siihen opintosuunnitelman ohjaukseen ja henkilökohtaisen palautteen antamiseen kuin mitä ehkä nyt on vielä ollut käytössä. Ja tosiaan sitten se kysymys, että mitä multa puuttuu, niin SISU tarjoaa siihen nyt semmoista apua ja tukea, että SISU kertoo sen, se järjestelmä kertoo sen, että mitä opintoja sinulta vielä puuttuu. Eli tuossa on tuo kuva otettu opintosuunnitelmasta, niin sieltä pystyy opiskelija näkemään suoraan heti, että okei, tässä mulla on vielä valinnat kesken, tähän täytyy jotakin valita alle. Ja sitten SISU myös kertoo, että mitä opintoja siellä on mahdollista valita sellaisissa kohdin, kun on tietyt vaihtoehdot, mistä valitaan opinnot. Sittenhän toki on sen tyyppisiä kokonaisuuksia, mihin edelleenkin saa opiskelija itse sitten suunnitella sen oman tarpeiden mukaisesti ne opinnot. Mutta SISU tavallaan pitää huolen siitä, että siellä suunnitelmassa varmasti on kaikki pakolliset opinnot, joita siellä tulee olla. Ja sitten valinnaisissa opinnoissa se, jos on ennalta määrätty, niin mitä siellä pitäisi olla. Eli jatkossa tosiaan opiskelija niin sen opintosuunnitelman kautta ilmoittautuu opintoihin. Eli hän ensin suunnittelee ne opintonsa, hän ajoittaa ne. Siellä on käytössä malliajoituksia, joissa on siis sitten hahmotettu jo valmiiksi se, että miten tutkinto kannattaisi opintojaksot ajoittaa, jotta se työkuorma pysyy kohtalaisena ja tasaisena. Ja esimerkiksi on mietitty valmiiksi sellaisia kohtia, että missä voisi olla hyvä kohta miettiä vaihtoa esimerkiksi. Ja tämän tyyppisiä asioita.
eli opiskelijan tueksi myös siinä niin kuin ajatellen sitä jaksamista ja opintojen etenemistä. Ja tosiaan sitten suunnitelman kautta opiskelija ilmoittautuu opintoihin. Eli myöskin jo tämä tekee sen, että se suunnitelma on niin kuin enemmän arjessa ehkä mukana kuin mitä tähän asti on ollut. Että se ei ole semmoinen, joka tehdään tutkinnon koko ajalle opintojen alussa valmiiksi ja lyödään lukkoon ja sillä mennään, vaan sitä aletaan rakentaa heti ja orientoivilla viikoilla opiskelijatuutoroiden tuella ja opettajatuutoroiden tuella, ja sitten se prosessi jatkuu ihan sinne valmistumiseen saakka. Eli opiskelija sieltä sen SISU-järjestelmän kautta sitten hakee hyväksi lukupäätöksiä ja lopulta sitten myöskin valmistumista. Eli se opintosuunnitelma on sen koko SISU-järjestelmän ytimessä. Ja se, mikä tästä sitten tosiaan tulee, niin on se, että sitä opintosuunnitelmaa ei tarvitse erikseen hyväksyttää ohjaajalla. Eli koska se järjestelmä pitää siitä huolen, että kun ne rakenteet on sinne rakennettu kunnolla, niin opiskelija tulee tehneeksi sen, mitä pitää tehdä valmistuakseen. Eli se semmoinen niin kuin erillinen hyväksyntä siitä jää pois, mikä nyt on osana ollut sitä opetuutorin työtä. Että nyt ehkä enemmän sitten voidaan keskittyä siihen sen opintosuunnitelman niin kuin pallottelun osalta siihen, että mitä ehkä kannattaisi valinnaisissa opinnoissa opiskella tai mitä työelämässä ehkä tarvittaisiin tai tämän tyyppisiin asioihin. Ja sitten siihen kysymykseen, että mitä sulle kuuluu. Eli tämä ainakin siitä semmoisesta rakenteen niin kuin tsekkaamisesta niin vapauttaa sitten aikaa ohjaajilta ja opetuutoreilta sitten tämmöiseen toisen tyyppiseen ohjaukseen. Ja tosiaan viittasinkin niihin rehtorin päätökseen näistä opintojen ohjauksen linjauksista ja opintojen etenemisen seurannasta, niin niiden mukaisesti jokaiselle opiskelijalle nimetään ohjaava opettaja tai opettajaryhmä, joka vastaa siitä opintosuunnitelmaan liittyvästä ohjauksesta. Eli tämmöinen on nyt astumassa voimaan, ja toki tähänkin asti opiskelijoilla on ohjaajat ollut, mutta että nyt sitten SISU mahdollistaa sen, että nämä ryhmät ja ohjaajat saadaan niin kuin yhteen ja samaan paikkaan näkyviin. Eli SISU muodostetaan opiskelijoista semmoiset ohjausryhmät ja heille nimetään sitten ohjaajat. Ja sitten sen kautta, sen opintosuunnitelman kautta opiskelija pystyy ohjaajalle lähettämään kommentteja johonkin tiettyyn opintojaksoon liittyen tai koko suunnitelmaan liittyen. Ja sitten ohjaaja pystyy sieltä suunnitelman kautta sitten myös ne kommentit näkemään. Eli ohjaaja näkee jatkossa sieltä omien ohjattavien sen suunnitelmat, opintojen ajoitukset, miten he on ajatellut opintoja suorittaa, heidän ilmoittautumiset ja suoritukset. Ja tosiaan sitten ne kaikki on nyt samassa paikassa. Eli ei tarvitse enää tulostaa suunnitelmaa ja lähettää sähköpostilla ohjaajalle ja käydä sitä keskustelua siellä, vaan se keskustelu voidaan tehdä siellä SISUssa ja sitten se säilyy myös siellä koko opintojen ajan. Ja tosiaan nyt sitten, kun sieltä näkee laajasti ohjaajat myös tätä suorituksia ja ajatuksia, mitä opiskelijoilla on ja näin, niin sieltä ehkä myös helpommin saadaan näkyviin ne mahdolliset haasteet ja kompastuskivet, mitä siellä saattaa opiskelijoilla olla, ja niihin päästään sitten pureutumaan, niistä päästään opiskelijan kanssa keskustelemaan, mikä toki liittyy opintojen etenemiseen, mutta sitten myös ihan siihen hyvinvointipuoleen ja eteenpäin ohjaukseen sitten sen tyyppisissä asioissa, mihin sitten ohjaajalla ei välttämättä itsellä ole vastauksia. Ja tosiaan sitten, miten me ne ohjausmallit, mitkä koulutusohjelmissa nyt on tässä mietitty ja pohdittu ja rakennettu, niin miten ne opiskelijalle näkyy, niin meillä on tämmöinen opiskelijan ohjeet sivusto opiskelijoille, ja sitten on opetustyön ohjeet vastaava sivusto sitten kääntöpuoli niin opettajille, ohjaaville opettajille ja opettajille muutenkin, niin sinne sitten tämä kirjoitetaan, tämä prosessi auki, että miten missäkin koulutusohjelmassa toimitaan. Ja tuossa esimerkissä on nyt humanistisen tiedekunnan sivulta pieni välähdys. Eli ihan on mietitty sen tyyppisesti, että mitä milläkin tapaamisella esimerkiksi käydään opiskelijoiden kanssa läpi ja tämän tyyppisiä asioita. Että
Meillä on koulutusohjelmia on yli 90, että toimintatapojakin on toki erilaisia ja yhtä yhteistä mallia ei välttämättä ole edes mahdollista löytää eikä tarkoituksenmukaista löytää, mutta se, että miten missäkin toteutetaan, niin se kirjoitetaan opiskelijoille ja opettajille auki. No sitten tämä, mistä tukea ja mistä apua sitten on mahdollista saada, niin tässä on sieltä opiskelijan ohjeiden puolelta. Meillä on siellä se rakenne tai sisältö rakennettu niin, että se sisältö siellä kulkee aika pitkälti sen opiskelijan opintopolun mukaisesti, eli siellä on uudelle opiskelijalle on oma osionsa ja sitten siitä mennään vähän kronologisesti ajatellen tuonne valmistumiseen asti. Niin meillä on siellä kaksi eri teemaa, eli siellä on mistä saa neuvontaa ja sitten tukea opiskeluun teema ja opintojen suunnittelun teema. Ja niiden alla on sitten ohjeistusta opiskelijoille. Ja tämä on siis kaikille ihan avoin verkkosivu, että sitä voi halutessaan käydä kurkkaamassa, että miten sitä sisältöä ja malleja on sinne rakennettu. Ja tosiaan nyt sitten tämän projektin puitteissa meillä on tarkoitus kevätpuolella erityisesti keskittyä siihen, että miten me saadaan näitä meidän nykyisiä tukipalveluita ja toimintamalleja niin kuin paremmin vielä avattua ja ehkä rakennettua jotakin uutta informaatiota sinne opiskelijoille ja sitten taas vastaavasti ohjaaville opettajille, niin nyt siitä ensimmäinen askel on tämmöinen neuvontakompassi, joka ollaan pian sinne liittämässä. Eli siinä on vähän haettu nyt sit niitä palveluita, joita meillä on tarjolla, niin sit siitä näkökulmasta, että opiskelijan ei tarvitse tietää, että kuka tietyssä asiassa auttaisi, vaan että vähän tämmöisiä kysymysten muodossa avattu sitä, että jos mietin tällaista, niin mihin otan yhteyttä. Niin tämä on nyt askel siihen suuntaan, että vielä mietitään sitä, että miten ne palvelut ja erilaiset tukitilanteet tulisi mahdollisimman hyvin katetuksi. Ja sitten tosiaan tässä peilikuvana vielä siihen aloitustilanteeseen, niin jahka me saadaan se opintosuunnitelma nyt kaikkialle käyttöön ja saadaan se ohjausryhmät ja ohjaustoiminnot käyttöön sieltä SISUsta ja se opintosuunnitelma niin kuin semmoiseksi jatkuvaksi prosessiksi versus, että se tehtäisiin kerran ja hyväksyttäisiin, että saadaan sitä niin kuin toimintamallia, ajattelumallia vähän vietyä vielä eteenpäin, niin toive olisi se, että olisimme siinä tilanteessa, että meillä olisi rehtorin linjaukset, olisi toiminnan taustalla toimimassa ja SISU olisi yhtä lailla, se ei olisi yksi pallura, vaan olisi siellä tukena niin kuin toiminnan taustalla arjessa ja sitten myöskin noi tukipalveluiden niin kuin saavutettavuus ja selkeys olisi vielä meillä parantunut ja sitä kautta se ohjaus olisi toimivaa ja laadukasta ja opintojen eteneminen sitten opiskelijoilla jouhevaa. Ja tosiaan opiskelija siellä keskiössä ja hänen niin kuin oma kasvu ja oppiminen ja hyvinvoiva arki olisi se tavoite, mihin näillä toimenpiteillä pyritään. Kiitoksia. Kiitoksia Anna tosi paljon. Tässä tuli paljon hyvää asiaa sekä SISUsta että tuo neuvontakompassi vaikutti todella mielenkiintoiselta. Ja näähän oli monet näistä asioista nyt myöskin ihan avoimesti nähtävillä, eikö vaan? Siellä. Kyllä. Joo. Sanatko vielä sen osoitteen, mitä kautta pääsee muun muassa tuota neuvontakompassia ja muuta näkemään? Joo, mä voin itse asiassa tuonne chattiin vaikka Joo. vielä listata Joo. ne linkit, Joo. niin sieltä saa ne suoraan. Kiva. Kiitos. Nyt vielä ehtii huikkaamaan, jos tulee kysymyksiä ja kommentteja tuonne chatin puolelle. Ja otetaan seuraavaksi vielä koko tästä seminaarista tämmöinen palautedia tuohon ja saadaan se myöskin tuonne chattiin, niin pääsette vielä antamaan tästä seminaarista palautetta. Mä haluan jo tässä vaiheessa kiittää meidän kaikkia puhujia, Erjaa, Susannaa, Merjaa, Anninaa ja Annaa. Tämä meni hienosti. Tekniikka oli kuitenkin meidän kaikkien puolella tässä. On aina kun on monta teknistä toteuttajaa, niin aina se aina jännittää, päästäänkö maaliin, mutta siltä näyttää, että hyvin päästiin. Kiitos tosi paljon, että annoitte aikaa meille ja pääsitte esittelemään jokainen omasta näkökulmastanne.
Tosiaan tämä webinaari tallenne tulee tuonne EHYT ry:n YouTube-kanavalle 2 viikoksi näkyville, eli tätä voi nyt sitten tallenteena sieltä käydä katsomassa. Kiitetään vielä tosiaan, meillä on Kupla-hankkeessa sekä nämä meidän valtakunnalliset yhteistyökumppanit ollut mukana, mutta myös nämä meidän paikalliset yhteistyökumppanit, ja ilman teitä ei näitä meidän materiaaleja olisi ollut ollenkaan olemassa, ja toivotaan, että ne nyt pääsevät käyttöön ja niitä testataan ja sovelletaan ja niistä saa antaa palautettakin ja muuta, mutta ne on koko korkeakoulukentälle kaikki kuplamateriaalit tarkoitettu käytettäväksi. Ja oikeastaan nyt kellon ollessa tasan, niin jätän teille sellaisen ajatuksen tähän vielä, että me otetaan päihteet puheeksi, on se meidän rooli minkälainen tahansa, on se työn rooli, on se kaverin rooli, on se opiskelijan rooli, mikä tahansa, niin sillä lailla me voidaan muuttaa päihdekulttuuria ja myös sillä lailla niin kun me tuetaan toinen toistemme hyvinvointia. Mutta mä haluan kiittää teitä seuraamisesta nähdään tuolla verkon syövereissä materiaalien välityksellä. Kiitoksia.